Well, I think it's good for a show to go off the air before it becomes stale and repetitive. Okay, here we go. Hei ja tervetuloa VPTV-podcastin 49. osan pariin. Olemme videopeliaiheinen podcasti ja perinteikäs kaveriporukka mukana matkalla. Studiossa tänään Julius. Moi. Pasi. Hei hei. Ja Konsta. Hei. Sekä Markus, olen minä. Pojat, mitä teille kuuluu? Aloitetaan sieltä isännän paikalla istuvalta Julius C. Lonkeromieheltä. Miksi mä oon C? En mä tiedä, se on kuulostaa hyvä. Sun toinen nimi on Carlos. Carlos. Se näkee viiksistä. Mulla menee oikein hyvin. Mä olin eilen katsoa Iron Maideniä Kantolan tapahtumapuistossa. Oli hyvä keikka, mutta musta tuntuu, että mä oon vanhentunut ja nähnyt Iron Maideniä jo sen verran monta kertaa, että nyt ei enää jaksa mennä sinne väen paljouteen sinne keskelle ja hyppiä. Nyt mä seisoin siellä, joskus hoilasin biisien mukana, mutta hyvä keikka oli. Ehkä vähän vaisumpi kuin aikaisemmin, mutta se on varmaan just sen takia, että mä oon vanhentunut. Kerran kun oot nähnyt meidän, niin sä oot nähnyt kaikki ne keikat. Mä oon nähnyt 2 kertaa. Ensimmäisen keikan mä olin eturivissä ja toisella keikalla mä lähdin puolivälin jälkeen jo pois kesken keikan. Ja se on hyvin rutiinibändi. Niin, no, tää on mun 5. kerta. Äänestit jaloillasi. Kyllä. Oliks Bruce Dickinson jää huutelemaan, kun 2-metrinen mies vaan halkoo yleisöä. Sinä siellä. Stop it. Come back. Oliks Bruce kunnossa? Tai sit vaan huus. Bruce oli kunnossa, joo. Mä en tiedä, oliks siellä niinku Pettiksen, sillä oli syöpä, niin, Pettiksen ääni vai eikö se mikki vaan napannut aina niitä kaikkia? Mä oon kuullut, muutkin on valittanut siitä samasta asiasta, että se on niinku äänentoisto oli siinä jotenkin tosi perseessä. Se oli mun mielestä tosi hiljaisella, ei tarvinnut korvatulppia, se on huonon keikan merkki. Mm. Että ei tarvitse tulppia. Kaikki niistä 7 kitaristista ei kuulunut ihan yhtä hyvin. No ei, mutta se on oikeasti, että joskus ne laulu tai vokaalit siinä niinku katos. Mm. Ihan vaan niinku. Ja sitten se yhtäkkiä taas tuli, kun se huus kovempaa ja korkeampaa. Ja sitten tuli se. Blaze Bailey takaisin. Blaze Bailey takaisin. Hyi vittu. Toivottavasti niitä 2 levyä olisi ikinä tapahtunut. X Factor on vitu hyvä on. Levy. Ne on meidän niin paskimpia levyjä. Ja TV-ohjelma. Kyllä. Paul Dianna takas. Simon Cowell. X Factor on tosi hyvä levy, mutta virtuaalin levy on ihan paska. Niin. Kun tekee 87 levyä. Blaze Bailey on fantastisen hyviä soololevyjä. Kannattaa joskus sunkin checkaa. Löytyy Spotifysta. Ja siis tervetuloa Suomen seuratuimman Iron Maiden podcastin pariin. Oletko se Julius tehnyt mitään muuta kuin käynyt katsoa Maidenia? Tota. Mulla oli eilen myös koe. Virtuaalikurssista. Nice. Menikö virtuaalileven kurssista? Se meni ihan vitu 5/5. Oho. Eli 7 arvoisesti. Täysi 7. Hyvä. Yes. Tää on edelleen maan lomalla. Kesä on mukavaa. Hiostava. Sä on ollut tässä viime aikoina. Pitäis enemmän liikkuu ulkona myös. Tai en mä tiedä. Mitäs toi työtilanne? Sä olit ehkä hakemassa yhteen helsinkiläiseen videopelikauppaan töihin. Joo, mutta miten siinä kävi? En mä olisi lähettänyt vielä hakemusta. No mitä se meni tosi hyvin. Niin, ei tuu kotoa hakemaan. Eli se ei mennyt hyvin eikä huonosti. Ei ole mennyt vielä, kun se hakuprosessi on johonkin elokuuhun asti vielä. No, miksi jätät nämä asiat viime tinkaan? Koska se on siisti. Who I am. Jos olisit työnantaja ja katselisit, että sulle tulee viimeisellä minuutilla se haku, niin olisiko se, että tämä on the right man for the job? Se on selvästi. Mutta sähköpostit näkyy silleen, että se vanhimmat näkyy siellä alhaalla. Että siellä on uusin aina siinä kärjessä, niin sitten silleen, että mä vois kutsua niin. Ton haastattelun ja ton ja ton ja ton. Ne huomaa, että mä oon alfa. Mä pistän muut odottaa mua. Ja ne haluaa alfan töihin. Se on hyvä piirre niin kuin asiakaspalvelu. Joo, se mä pistän mun odottaa mua. Sori, älä puhu. Kukaan ei mene mun edelle. Et sä tätä peliä saa. Okay. Joo, mä oon tätä itselleni. Hashtag Julalle duuni. Kyllä. Pasi, kerro jotain. Ei. Mulla on tämmönen viikon loma nyt ollut vähän reilunkin jopa tuossa päällä ja juhannuksen jälkeen. Mä en ole tehnyt niinku yhtään mitään lomalla muuta kuin yrittänyt selvitä krapulasta. No, mutta sehän on hyvä. Niin sehän on reilu viikon mittainen loma ja vieläkin vähän kuumottaa. Vielä vähän. Vähän on kuiva olo.
Vähän on. Hapsakka. Mehän oltiin siis Konstan kanssa samassa paikassa juhannusta viettämässä. Joo, sait yli puhuttua. Joo, koska sulla ei ollut mitään suunnitelmia 2 päivää ennen juhannusta. mä tykkäsin mun elämästä sellaisena kuin se oli. Oliko se aivan hirveät ryyppäämistä siis aamusta ilta? No, oli se vahvaa. Vahva alkoholi. Vahva meininki. Vahvaa. Ja sitten tietenkin, koska tulee juhannukselta kotiin, sit sunnuntai menee vielä niin kuin tasotellessa hieman, että pitää ottaa muutamat. Sitten kun sitä jää kuitenkin, juhannukseen varautuu niin helvetin niin kuin yli mitoitetusti, niin sitten maanantai saattaa lipsahtaa sen puolelle. Tiistain saattaa olla sitten, että kaljat on juotu, mutta väkevät on vielä jäljellä. Ja nekin on pakko niin kuin, tuhota, väkevät, koska ne menee vanhaksi. Niin. Väkevät pitää juoda vasta viimeisenä, se on oikein. Et kyllä se on nyt 6 päivää. Ja sitten keskiviikkona, kun tiistaina tuli väkevät juotu, niin on niin hirveä darra, että sun on pakko käydä hakea lähikaupasta kolttikaljaa. Ei, en sortunut siihen. En lähtenyt siihen. Join vain ne, mitä kotona kaikki saappaat käyty läpi piilopullojen toivossa, että sieltä löytyisi jotain. Sillä lailla. Joo. Mitäs Konstan putki? Oliko se hyvä loma ollut huomenna takas töihin? olet latautunut taas. Mä edelleenkin odotan. Kun sanoivat työhaastattelussa, että 2 viikon sisällä kuulee. Ja tänään oli se 2 viikon viimeinen päivä. Ja mun oli soittaa perään, että onko tää homma nyt millaisilla mallilla. Ja toivottavasti nyt tehnyt jonkinnäköistä päätöstä siellä, että mistä kiikastaa. Mutta työnhaku ei ole yhtään niin kiinnostava kuin juhannusmeiningit, nimittäin toi Pasin ammattilaismainen, ja voisi sanoa jopa, että ammattilaismainen tyyli hoitaa nämä hommat silleen, että totta kai sun täytyy tasotella vielä sinne keskiviikkoon asti, että selviät sitten kunnialla tästä. Niin multahan loppuu ryyppääminen siellä kuin seinään silloin, kun tullaan kotiin. Että autossa vielä muutaman otin, kun ajoin. Totta kai. Kotiin, mutta ei sen kummemmin. Hyvä. Ja mulla ja Pasilla oli tiukka bonding moment siinä lauantaina, kun toisena päivänä koko mun mökkiseurue alkoi väsähtämään siinä aamu 2 aikaa ja sanoi sillä, että no me lähdetään tästä nukkumaan. Ja minä Pasi jäätin notskipaikalle ja havahdutaan 4 ja 5 välissä, kun aurinko alkaa nousemaan. Ja mikään ei tunnu yhtä homoeroottiselta. Ei siinä rakastelu. Kuin rakastelu. Miehen kanssa. Ulvonta kuuluu ylhäällä. Aurinko nousi ja niin nousit sinäkin. Kyllä. Se ollaan Pasin kanssa 2 ylhäällä. Onko toi aurinko? Katsotaan sitten, kun aurinko nousee. Ja otettiin toisiamme kädestä. Kyllä. Ja valvottiin vielä 6 asti, mutta missä merkeissä jätetään se mielikuvituksen varaa. Markus, mitä sulle kuuluu? Kaiken fanartin voi lähettää. Pasi X Konsta. Toi oli vahva. Miltä heidän lapsi näyttäisi? Samalta mitä MBA2K16 facecam-skannaukselta tulee. Siis jos mä ja Paussi saataisiin koeputkilapsi niin kuin juniorissa, Danny DeVito ja Arnold Schwarzenegger saisi, niin mulle tulisi paha mieli sen lapsen puolesta. 2 pälvikaljusta nuoruusiän diabetes potilasta. Ja toisella on vielä likinäkö. Niin ruma mies ja vielä saa lasit päälle, niin eihän siinä. Saamattomuus on taattua. Tässä oli vahvoja niin kuin kielikuvia täynnä tämä kertomus. Voi ei, mulla on ollut vähän kevyempi työrupeama nyt viime viikon helvetillisen stressin jälkeen, niin olen latautunut, olen nukkunut enemmän, mutta mä oon kanssa pelannut pelejä. Mä oon jopa ostanut pelejä halvalla. PlayStation Storessa on ollut erittäin hyviä tarjouksia. Mä uppouduin sohvalla herätessäni, koska olin sammunut 9:00 edellisenä iltana sohvalle, heräsin seuraavana aamuna 9:00 ja rupesin pelaamaan videopelejä. Heti kun tämä työ rupeama oli ohi. Vietin juhannuksen siis ihan sohvalla. Rankkaa. Siis juhannus, eli se on kliseisin mökkiviikonloppu, niin se on sulla semmoinen, että sä et mene mökille, jos siis hengaat kaiken muun vapaa-ajan, mitä sulle on suotu. Koska nyt niinku Täytyy menee mökille silloin juhannuksena. Aukioloajat oli En minä voi mennä, kun kaikki muut menee. Nyt muut on sille. Eikö se olisi Jarkko, terveisiä sinne. Terveisiä. Melkein kaikki kaupat oli auki, niin pystyi hakemaan kaikkea safkaa. Ei missään ollut ketään. Oli tosi semmoinen seesteinen fiilis.
Sitten vaan niinku... Tiedätkö, mä muutan maalle sen takia, että missään ei ole ketään. Se on, meidän helsinkiläiset on pakko valita nämä tilanteemme. Sä asut Käpylässä. No se on totta kyllä. Mutta joo, siis oltiin talonvahtina appivanhemmille, niin sen takia ne oli ulkomailla, niin oltiin sen takia vähän niinku sidottuja siihen. Se oli kans kissa, mitä piti käydä paijaamassa ja ruokkimassa, että se kuolisi. Mutta mä pelasin Battlefield Hardline, semmoinen peli, mikä mä oon kiinnostanut yhtään. Mutta mä ajattelin, että mä haluan semmoisen poliisipelin mun elämään. Ja mä ahmin sen. Tai siis sä haluut poliisipelin trofit sun elämään. Mä haluan pidättää kaikki rikolliset, mutta se ei onnistunut ekas kentästä tapoin puolet. Musta se kampanja oli niinku yllättävän hyvä. Joo. Se, joo. Mä nautin. Joo. Se oli siis, niinku, mä niinku löysin semmoisen uuden pelaamisen. Kaikki sanoi, että nyt mä laittan joku vanhan konsolin takaisin tulille Xbox 360 Pleikka 3. Ja löysin sieltä niinku hirveästi pelaamattomia pelejä, miten ne alkoi pelaamaan. Mä ajattelin, että vitut, mä katson mitä tuolla halvalla. Joten ensimmäisen pelin, mikä oli vitos. PC-pro on arkipäivä. Kyllä, niin nimenomaan. Mä olin niinku semmoinen vähän niin kuin Steam-shoppailu, mutta se päätyi siihen yhteen peliin, mikä mä pelasin läpi. Niin, koska kaikki muut on kalliita pelejä. Niin oli, ne oli ihan hirveän hintaisia. Nappaa seuraavaksi Undertale, se on nyt Steamissa ja tuu 6 euroa. Siis sitä on... Mä itse asiassa hankin sen jo. Loistavaa, päästään puhumaan tästä. Sun suosituksessa. Kyllä, suosittelen myös jokaiselle kuulijalle. Huikea sitä matka. On kyllä suosittu niin paljon. Hashtag matka. Tuli vähän semmoinen, että mietin kyllä kanssa sitä, että sitä voisi pelata. Mä ajattelin, että jos se on niinku oikeasti tosi hyvä peli, niin mulla oli kuitenkin semmoinen aika seesteinen mielentila, että vähän niinku kaljaa siinä ja vähän syötiin samalla kuin pelasi. Niin mä halusin keskittyä tämmöiseen taideteokseen täysillä. Mulla oli sellaisenkin vähän semmoinen... taideteokseen kuin Battlefield. Niin. Ei, vaan siis, että jos mä olisin ottanut se Undertale, niin se olisi tuntunut, niinku, että mulla ei oikea fiilis pelaa semmoista oikeasti hyvää peliä. Mm. Mä olisin vaan pelaa jotain räväkkää. Olen kuullut kyllä semmoista, että se tarina vie mennessä, että olisi ruuat jäähtynyt siinä pöydällä, kun... vaikka olisit yrittänyt. Kanakeba voi sen syömättä. Hirveä rikos. Nyt tekee mieli olutta ja videopelejä. Rupas tekee mieli ruokaa. Se on muuten helvetin hyvä kombo. Jokaisella pelillä pitäisi olla kaljasuositus kyljessä. Yhden päivän vielä tasoittelisi tässä. Huomenna on vasta huomenna. Yes. Okei, okay, jätkät hei. Kuulumiskierros on käyty läpi. Me ollaan pohdittu pitkään, tai ainakin 15 minuuttia. Et tämän jakson aiheena olisi hyvä pitää sellainen, että niinku videopelikonsolit... Ne tarjoaa monenlaista viihdettä meille, useimmiten semmoista audiovisuaalista. Mutta ne on myös esteettisiä esineitä, sisustuselementtejä meidän olohuoneessa. Kyllä konsolit täytyy kuitenkin asemoida varsin lähelle sitä televisiota, niin kyllä se on monelle hyvin tärkeää myöskin, miltä se näyttää. Varsinkin jos taloudessa löytyy nainen, jota kiinnostaa yhtään, miltä se koti näyttää. Se on totta. Sen takia Microsoftin konsolit on meillä semmoisen ryijypinon alla, ettei niitä näkyisi. Mutta... tavallaan kaikilta varmaan löytyy myös semmoinen nostalginen fiilis. Jos joku sanoo sulla videopelikonsoli, niin mikä konsoli teille tulee ensimmäisenä mieleen? Niin se on niinku se arkkityyppi. Niin, myös on se, että mikä on esteettisesti kaunista, niin se on tietenkin täysin subjektiivinen juttu, mutta niin kun mulle, kun sanotaan konsoli, niin mulle tulee aina mieleen Super Nintendo ensimmäisenä. En mä ajattele... niin lauutaan nämä suuret paukut heti tähän kärkeen. ei, mutta siis silleen, että kun mennään vanhoihin konsoliin, se on varmaan useimmille, kun sanotaan konsoli, se on joku lapsuudessa. Se on se ensimmäinen konsoli tai ensimmäinen oma konsoli tai joku tämmöinen, millä tuli pelattua lapsena. Että harvemmille varmaan tulee mieleen joku Xbox One, kun sanotaan konsoli. Pitääkö tämä teillä paikkaansa? Joo, ei missään nimessä tule Xbox One. Ei, se ole, ei sitä ajatella konsolina. Meidän ikäpolvelle, joo, mutta niin, varmasti aika monelle. Kun joku sanoo konsoli, niin mä mietin vaan PC:tä. NES tulee se on aika jännä kyllä. Se on aika mielenkiintoinen ajattelutapa. No ainakin netissä, kun joku mainitsee konsolin, niin sieltä kyllä tulee PC pelaa aika vauhdilla sinne. Se on totta. Mutta kun jos joku sanoo mulle, jos aletaan puhua konsoleista, niin ensimmäisenä mieleen juolahtaa NES. Niin, toki mun siskoilla oli niitä, että kaksin kappale, kun nämä aina jotenkin tuppasi sulamaan. Ja sillä tuli lapsuudessa pelattua ja sitten seuraava olikin Pleikka 1. Minkä sitten tuli perheeseen. Kyllähän ne on nimenomaan konsoleita, ne ei ole tietokoneja netissä paketissa, vaan ne on nimenomaan konsoleita. Mutta oliko ne rumia? Oliko ensimmäiset konsolit, oikeasti kotikonsolit, olisiko ne kuitenkin semmoisia utilitaarisia muovipalasia, mitkä oli veistetty kirveellä vaan kiireessä, että saadaan joku ulos? Riippuu, kuinka kauas mennään. Atari 2600, onko se no, kaunis laite? Voidaanhan me kysyä tämäkin, että miksi ei mun konsolissa ole enää puuviimeistelyä. Niin edelleenkin, siis mun mielestä puukylkinen Salora, se on kaunis televisio. Miksi sitä tuotu tälle sukupolvelle? Totta kai sä saat jotain teippauksia. Pleikkarillähän myydään niitä teippejä ja sitten varmaan telkkareihinkin saa siellä. Puuviillot. Siis Salora. Puustahan ei enää saa. Roskeen saa olla kyllä, että niin. Se 4K-töllönsä laittaa puuviimeisten. Varsinkin kun ei ole enää kehyksiä televisioilla. Sellainen niin sama, mikä on siinä Volvo 850, niin puuviimeisten se C-kasettipesäkkeen ympärillä. Joo, niin. Semmoinen muovinen puu. Se, kyllä. Teipillä kiinni. Mikä pikkasen halkeilee ja sitten se muovi paistaa vähän läpi.
Oli ne siis kysymyksessä, niin esteettisyys on ollut ehkä pikkasen oman aikakautensa elää jokaisessa konsolissa ja jokaisena vuotena ja konsolisukupolvena. Jos ajatellaan just näitä Atari ja muita ColecoVision aikoja ja mitä meidän Suomessakin on ollut, niin eihän se nyt kaunista katseltavaa ollut. Ehkä sitä ei osaa heittäytyä itse sinne aikakaudelle, että ne olisi joskus osaisi arvostaa niitä. Mut kuitenkin niissä on semmoista ajatonta, semmoista nostalgiaa tietenkin, mutta siis jälleen kerran kun puhutaan kauneudesta, niin kuin ihan, että laitetaan se valkoiselle pinnalle ja sitten katsotaan, että onko se hyvän näköinen. Laittaisitko jonkun Atari justi television viereen ja sanoisit kaikille, että katsokaa. Tämä Picasso. Kyllä se niin kuin, siis mun mielestä se kaikessa järjettömyydessä ja rumuudessa, niin se on omalla tavallaan ihan sievä. Mutta esimerkiksi Nestas mun mielestä ei, niin kuin, ei värätä viisaria millään tasolla. No se on vähän niin kuin Xbox One, mutta harmaa. Niin, nimenomaan. Ja pienempi. Ja pienempi. Slimmempi vähän. Mulla on pakko sanoa, että kaunein konsoli on nyt Pleikka 4. Mun mielestä se on niinku... No mennään näihin siis, vielä myöhemmin käydään. No mennään, joo, vähän mutta siis, näin, niinku... jos niinku puhutaan tälleen, että onko se nyt kauniin. Ja sä tykkäät niin virtaviivaisesta, yksinkertaisesta. Joo, siis onhan se tyylikäs ja muutenkin mietitään Pleikka 1, sehän on ihan hirveän näköinen niinku oikeasti, kun mietitään. En mä nyt tiedä. Onko siis se niinku hirveän näköinen? Harmaata muovia. On se kyllä aika niinku kauniin näköinen. Mutta mitä se kaunis on? Mitäs tää Pleikka 1, kun tuli se pyöreä pikkuversio? Eikö se ollut eka versio? Sone. Eikö Sone? Siis se Pleikka 1 oli se neliskanttinen. On se pienikin aika ruma, mutta se on niin pieni, niin se on aika siisti. Niin, pieni on söpöä. Niin. Se oli söpöä. No se muistuttaa taas justiin se, niin kuin mitä Markus aikaisemmin puhui, tässä Nessiin, että se on semmoinen pyöreät kulmat ja vähän niin kuin semmoinen, että se näyttää, että se on koko ajan menee jotain 300 kilometriä tunnissa. Toisin kuin Jenkkis Nessi, joka ne vaikutti siltä, että se ei ole liikkunut yhtään mihinkään. Siinä on myös muuten toinen pointti. Miksi ne on muuttanut? Siis onko se joku amerikkalainen juttu, että siis se näyttää semmoisen niin kuin Transformersin tallotulta naamalta. Siis, purppura liila, mikä niin, väri se maailmassa on. Jenkkis Nessi, se on niinku ihan kauhean näköinen. Ohjaajakin oli eri värinen, kun se Eurooppa-versiossa näytti, että sulla oli Smarties-karkkeja siellä. Niin. Ja siinä on eri väri. Siinä on mielialalääkkeet niin sitten siinä. Ritaliinit rivissä. Malebaanit siinä ja nätissä rivissä. Toi jännä kans. Asettimessa. Nykypäivänähän tällainen tietenkin olisi ihan täysin ennen kuulumaton, että olisi erilaisia konsoleita eri markkina-alueilla, ainakin peruslaatuisia. Niin, mutta ja sen takia se julkaistaankin sitten kolme konsoliversiota yhdestä samasta siellä samoille alueille. Et niin kuin mä en tiedä, onko sitä parempi vai huonompi juttu. En mä, siis, toi on niin kuin semmoinen esimerkki, että hirveän montaa tuu mieleen, mutta siis toi, että miksi ihmeessä haluaisi semmoisen jenkkisnessi omaa olkkarissa. Mulla on omassa olkkarissa jenkkisnessi. No säkin niin, oot nähnyt sen. Sä oot halunnut sen. Miksi? No, koska sä voit pelaa sen peleen. No, koska se onhan siis Eurooppa-malli siitä paljon siistimpi. Mm. Se tuntuu sopivan niin kuin ympäristöönsä paljon luonnollisemmin kuin se jenkkimalli, mutta kun se on ikoninen taas se jenkkimalli siitä. Mm. Vähän niin kuin mä halusin Japanin Nessin, se top loaderin, se Famicomin justiinsa. Se, just myöskin se ikonisuutensa takia. Mm. Eikä niin kuin, ei tulisi mielekään, että mä pelaisin niille jotain. Herra mun jee. Siinähän vielä on ohjaimet kiinni. Niin, kuin. Niin se tulee sieltä, että rullaat sen sieltä omasta pesästä. Ja, vaihtoa, ja piuhat aina paskana, kun se on kääritty siihen ympärille. Se on ihmeellistä niin kuin miettiä, että miten tuo konsoli kehitys ja muutenkin, kun ajattelee kaiken näköistä videoelektroniikkaa vuosien varrelta, niin ehkä vahvarit on parhaiten niin kuin tyyliin vanhentunut kaikista, niin kuin mitä on ollut tässä vuosien varrella. Ne on edelleen semmoisia mustia monoliitteja kaikki, mutta mitä on niin kuin oikeasti ollut sen niin prosessi, että ollaan lähdetty sen suunnittelupöydälle, mitä 90-luvulla on niin kuin tapahtunut tosiaan, minkä takia kaikki elektroniikka on pitänyt näyttää mahdollisimman rumalta. Mm. Esimerkiksi kaikki PC-tä oli semmoisia hieman röökin polttaman valkoisia niin kuin tehdaspakettina ostettuna suoraan. No loppujen lopuksi keltaisia. Se on niin kuin, mä sanon sitä surullisen harmaaksi, niin se on semmoinen todella. Aivan hemmetin masentavan näköisiä laitteita. Se on kyllä totta. Siitä CRT-näytötkin toki niin kuin se piti vähän mennä sen mukaan, että mitä se elektroniikka vaatii sitä kuvaputkea ja sen jäähdyttämiseen, mutta se, kun nekään ei ollut mitenkään pirteän näköisiä. Kaikista toimistoissa niihin laitettiin jotain tarroja ja niihin hän mahtui sitten, kun oli kokoakin niissä. Kauhean paikka. Ainakin yksi plussa on niissä isoissa näytöissä. Tarroja mahtuu. Joo, se enemmän. Voi koristella. Niin, ettei ilmo varmasti kierrä niistä pikkureijoista, missä siinä kyljessä on. Kamalaa.
Tuo onko sitten niinku ihan täysin väärin ajatella, on puhuttu paljon Nintendo vanhoista konsoleista, mutta siis Segalla oli mun mielestä ihan suhteellisen virtaviiva. Nämä olisivat mustia pötkylöitä, missä oli punaisia nappuloita. Ne oli mun mielestä jotenkin paljon vaarallisemmin ja vauhdekkaamman näköisiä. Darth Vader. Niin. Ne oli vähän semmoisia jotenkin, niin kuin näytti kuin pahikselta. Jos Nintendo oli semmoinen vähän semmoinen vanilla, niin sitten Segalla oli semmoinen vähän aggressiivisempi se tyyli. Tyylikäs musta. Niin. Se jotenkin, en mä tiedä, että siinä oli niinku luonnetta mun mielestä jotenkin enemmän. Katsellaan Sega Saturnia, niin kyllähän se niinku periaatteessa menisi tonne edelleen olkkaripöydän. Niin. Kyllä. Tasolla, TV-tasolla. Se on konsoli saa olla minkä tahansa värinen, kuin se on musta. Niin, no se on tyylikäs, se on laadukkaan tuntunut, se muovi ei näytä nyt miltään maailman halvimmalta siinä päällä. Siltä, että se puhaltaa, niin tulee halkeama. Ei, vaan se näyttää hyvältä. Ja siinä on kyllä joo, tosiaan niin aika mielenkiintoista. Tuo on niin kuin, kaikkihan nuo konsolit, mitä niin kuin ajatellaan, että mitkä on kauniit, niin justiinsa perustuu tuohon, että se on aika lailla joku neliöboksi tai hyvin niin kuin pelkistetty, ei mitään ylimääräistä. Ei meistä varmaan tässä niin kuin kovin moni sanoa, että GameCube on, vaikka se on niin kuin onhan sekin boksi. On. Siis, mä olin just sanomassa, että GameCube on mun mielestä ihan hauskan näköinen. Niin on, se on niillä väri vaan jotenkin niin pois ajava siitä. Eri se alkuperä. Niin, se, siinä on eri värit. Mustanahan niin. Se on ihan nätti. Sitten se hemmetin kantokauha, niin sekin on vähän se kantokauha, se kantokauha kutsuu luokseen. Sun on pakko pitää siitä kiinni. Kanna mukaasi. Missä vaiheessa GameCube-heitto on suomalainen kesälaji? Japanissa ne varmaan tekee sitä jo. Ja myöskin Nintendo-suunnittelusta kanssa. Xbox Onein kanto. Sehän keukaisen cross-traineriin. Pelikuutiohan oli aikansa kestävin konsoli. Tästä oli netissä tämä video, ja, missä tämä nainen labratakissa tiputti kaikkia konsoleita. Ja suuri kysymys, miksi ihmeessä, koska kuka laittaa siellä pelikonsolissa sillä, että parempi laittaa tämä tähän viidennen kerroksen partsille. Että jäähtymään. Niin, se pysyy viile. Voi paskaa. Johtoaikana TV-tasolta konsolit kyllä lensi ympäriinsä jo useita kertoja. Niin sekin on totta. Minkä takia niiden ohjainten piuhien piti olla niin lyhyet? No kato, että et jatkopiuhoja pystytään myydä mukavaa. Se kevyellä 100 markan. Ja meillä ei ollut 65-tuumaisia telkkareita monilla olohuoneissa. Lapset, älkää istuko niin lähellä televisiota, silmät menevät pilalle. No niin, menikin, mulla huomasit. Mutta ei pääse kauan, koska vitun piuhat oli niin lyhyitä. Äiskä sä et ymmärrä. Joo, meilläkin oli silleen aina, että siis Nessi oli, vaikka meillä oli niinku joku 32-tuumainen tällä, semmoinen kuvaputki tällä niinku olkkarissa, niin se joutui silti vetämään se helvetin konsoli niin keskelle lattiaa, että pystyi istumaan sohvalla. Ja se oli aina semmoinen projekti, ja se oli hirveän vaikeaa kaikille aikuisille silloin. Joo, ja siis oli se mullekin lapsen, mä tyydyin siihen, että mä istuin vaan lattialla. Meidän olohuone salli sen, se oli se mallinen. Tai on edelleenkin. Mutta sitten kun sä halusit ottaa sen sieltä pois, jos sulla on kavereita käymässä ja sitten niinku pitäisi päästä siihen sohvalle istumaan ja sitten siellä pelataan jotain monin peliä, että siellä kaikki ei voi olla siinä ahtautuneena siihen pienen tilaan, niin siitä se piti repiä sieltä. Ja siellä kun on 6 muun laitteen kaikki piuhat. Kyllä. Ja sun konsolin piuhat on siinä alimpana. Sitten tulee turpaa. Sitten kun sä rupeat repiin niitä sieltä ja se mistään mitään tietämättömänä 6-vuotiaana kersana, niin sitten se kuuluu vaan kolinaa ja kälinää, kun ne VHS-nauhrit, jotka nekin oli hyvin isoja, ja alkaa painavia. Pudottamaan niitä 32-tuumaisia televisioita, joita oli 3 siinä. Sitten on kyllä rakkaita muistoja siitä, kun neljä skidia siinä niin kuin telkkarin edessä, sellaisessa puoliympyrässä. Muutenkin jossain niin kuin synttäripirskeillä. Kaikki on siinä telkkari ympäri ja sitten siinä on ne 4 siinä, jotka on just siinä edessä. Tai 2, riippuu konsolista. No niin. Se. Joo. Ja kuinka paljon niitä ystäviä niin. Riippuu synttäribileistä. Niin. Niin. Tuliks niin. Kukaan sinne? Niin. Surullista. Mutta kaikki noin silti noin vaivattomu. Nykyään konsolit niin paljon vaivattomampia, mutta silti tietenkin pitää valittaa kaikesta mahdollisesta. Mutta silti, jos ne ihan ensimmäiset oli geometrisiä suorakulmaisia laatikoita, niin kyllä mun mielestä justiin niin SNES oli se ensimmäinen, että voi olla vaihtoehto. Onhan sekin laatikko, mutta justiin se virtaviivaisuus. Mutta sitten kun mennään eteenpäin, niin mun mielestä siinä otettiin vähän takapakkia seuraavaan sukupolvelle. Tuosta tuli kulmat takaisin. Toki N64 oli taas jotain ihan muuta. Mä en edelleenkään tiedä, mitä mieltä mä oon siitä konsolista. Mä en tiedä, onko se nätti vai ei. Siinä oli siis paljon enemmän pyöreitä kulmia kuin
jossain asiassa, missä on todella paljon pyörät kulmia. Mä en tiedä, mihin mä olin menossa ton kanssa. Se on monta oikeasti aika nätti konsoli. Nyt kun mä muistan, mulla ei tästä montaa vuotta aikaa, kun se oli mun niinku ihan ton nykyisen TV-taso siinä telkkarin vieressä. Se on oikeasti niin ihan olikin, kivan näköinen konsoli. Sun Vuosaaren yksiössä oli. Siellä muun muassa sitten Pitäjänmäen yksiössä. Ah, Pitskussakin oli, joo. Yksiössä. Se, Poikilossa. Se oli kans semmoista, jotenkin se muovin laatu on niinku näkyy siitä tulospäin, että se on niinku hyvä. Siis se on, niinku play, oikeasti se on niin. Pleikka ykkösessä se näyttää ihan, se näyttää halvalta, kun katsoo. Pleikka kakkoselta niin. Se näyttää vielä halvemmalta. No, niin, se, mä tiedän. No joo, pleikka kakkosen siis, on ihan. Kyllä pleikka ykkönen tuntuu sen paksulta käsissä, mutta sitten kun saatat sen vessan kokoisen pleikka kakkosen, niin se niinku se kansi siin toki se matta painuu niin se joo se antaa periksi. Mut se näyttää ja siltä. Se näyttää, se, no, se johtuu niinku vaan siitä, koska se on järjettömän kokoinen. Sä voisit siis oikeasti laittaa sen bajamaan. Se näyttää ei siltä ei. Että jos sä lyöt nyrkin siitä läpi niin meneekö se läpi. Mä roudasin tosi paljon. Mä roudasin tosi paljon mun pleikka kakkosta mun kavereiden luokse, niin mulhan on mun pleikka kakkosessa, koska on alkuperäinen. Niin siellä on asi pohjassa, siis pohjassa, jos sen niin kuin laittaa pystyasentoon, niin siellä on reikä. Ja se on tullut jostain siitä, kun sitä on roudannut mukana. Ja siis mä olin niin kuin hyvin tarkka, ja olin edelleenkin kaikesta mun omistamasta elektroniikastani. Mähän oli siis aivan rikki, kun se reikä tuli siellä, vaikka se vaikuttaa käyttöön mitenkään. Haha, nice. Ja siis sehän on vaan lisätuuletusta sun pleikkarille. Joo, totta kai, se tarvitsi sitä. Niin, oliko siinä mitään ritilää tai mitään tällaista? Se on siellä takana. Siellä takana, okei. Ah, joku se modemiportin luukku lähtenyt sieltä pois. Okei. Mulla on se modemisinkin. Mä ajattelin tavallaan silleen, että jos laittaisit se pystyasentoon, niin siellä oli reikä siinä pohjassa. Okay. Ei, kun se on siellä takana, että se on ihan sama, että onko se vaaka vai pystytaso. Insinöörit suunnittelee näitä. Jumalauta. Ne joskus miettii asiat läpi. Esimerkiksi sen, että laitetaanko muuntaja laitteeseen sisään vai onko se järkevämpää jättää siihen piuhan. Se ei varmasti ole niin helppoa kuin mieltä se olisi. Siis, joo, Pleikka 2 on taas jännä juttu. Mun mielestä se näyttää todella niin kuin jotenkin viimeisen päälle ajatellulta, eikä nimenomaan halvalta. Koska siis siinä on vähän semmoinen, se ei ole ihan semmoinen smoothi se pinta, siinä on vähän semmoista tekstuuria. Siinä, joo, missä se menee kyllä edelleen tänä päivänä ihan TV-tasolla helposti. Kyllä, joo, siis menee. Se on vähän niin kuin, se on niin kuin nouveau, semmoinen chic, se on niin kuin semmoinen retron uusi. Se pistää vähiten silmään, mutta oli pakko ottaa tuo laatu se huomio, joo. Kun puhuttiin Segasta ja puhuttiin myöskin pelikuutiosta, jotka niin kuin tuntuu sille käsissäkin jo hyvin laadukkailta. Kyllä. Ja kun tuosta me nyt rönsyillään tosi paljon tässä, koska meillä ei ollut mitään kirjoitettuna tässä etukäteen ja jälleen kerran. Niin, 49 jaksoa mennyt käsikirjoituksilla melkein. Nyt pitää tätä lopettaa. Nyt piti sitten. Pysytään kuitenkin samassa konsolisukupolvessa kuin PlayStation 2, eli Xbox ensimmäinen, niin siinä jos puhutaan niinku laadukkaasta muovista. Se on tappava esine. Jumalauta, siis se tuntuu, että siinä on niinku Kevlar-muovia tai jotain se tällaista. Siinä on. Ja se on kans kaunis laite mun mielestä. Se on edelleen semmoinen, siinä on kaksi niinku simppeliä nappulaa siinä edessä ja nykyään vittu pitää piilottaa nappulatkin konsoleista. Niin, joo, se on kyllä ärsyttävää. Pleikka nelonen. Joo, mietin nyt siis semmoisessa perheessä, missä on esimerkiksi joku toinen, joka ei pelaa. Mun on ihan vitun mahdoton selittää niin kuin Miinalle himassa, että missä se on nappula niin kuin boksissa tai pleikka nelosessa. Ja mä en itsekään ikinä muista, että kumpi on se ejekti ja kumpi on poveri. No kyllä. Mä oon käyttänyt sitä konsolia mitä 2 vuotta. Ja mä en silti aina vittu, kun mä käynnistän sen, niin se levy tulee ulos. Alempi on eject. Joo, päällimmäinen on virta. Joo. Siis mutta niinku, siis kun sitä ei näe. Niin, se tässä häiritsee. Siinä on se jakava viiva siinä keskellä. Kyllähän se ei, pitää sietää sitä ikonia siinä. Plus, jos sulla on jotain muita ajatuksia siinä, niin mä menen aina hirveän lähelle, että mä varmasti saan sen niinku oikein. Mä juttelen kavereiden kanssa, että mä oon vaihtamassa levyä, että me voidaan pelaa samaa peliä. Niin sit se, että kumpihan näistä oli sitten se nappula. Sitten se ehtivät sanoa ylin, se alempi. Sitten mä painan sitä ylempää siitä. Mulla on siis Pasinkaan ihan sama ongelma. Jotenkin mä muistan se joka kerta, kun mä yritän painaa sitä oikeaa nappulaa, levy ulos, koska sehän saa sieltä valikastakin. Mutta mä niin kuin jotenkin joudun aina miettimään, että kumpi se nyt oli, koska sitä ei oikeasti näe. Ei. Ja sit niin kuin, siitä voi käydä pieni källi. Jos sä esimerkiksi haluaa sitä levyä ulos sieltä, vaan sä esimerkiksi haluat vaan niin kuin laittaa sen nopeasti jostain syystä, että missä on ohjaan. Sä haluat laittaa sen lepotilaan tai jotain muuta, painaa sitä pohjassa.
Ja sä satut olemaan siinä, jäänyt päälle. Jos mä nyt ihan väärin muistan, kun mä oon päivittänyt 2 kertaa mun kiintolevyn pleikka neloseen, ekaksi 1 teraseen ja 2 teraseen, niin tota, siinä piti... Sitten vaan suoraan 2 terasta. Mä en tiedä. Ei, se oli silleen, että sanottiin, että ei, tää 1 teräinen SSHD on paras, se on nopein, se on hienoin. Ja se on edelleenkin jossain niin kuin listoja kärjät, että tää on paras. Se, niin kuin, totta kai sä voit poistaa peleistä. Mä en halua poistaa pelejä mun kiintolevyn. Ihan oikein. Mä haluan kerätä niitä sinne. No. Niin sitten tota, siinä piti painaa sitä pohjaseudun 15 sekuntia. Ja oikeasti mut lipes sormi 2 kertaa siitä virtanäppäimeltä. Että se ei piipannut tietyn monta kertaa, mitä piti piipata. Sä oot rasvannut sun pleikkariin liikaa. Se on vähän koholla. Mä en ymmärrä. Mikä, siis on vittu epäkäytännöllisen nappulan muoto, mitä on ja ikinä kehitetty. Sulla ei ole mitään tuntumaa, niin. Että painaako se sitä niin. Vai et. Ja sitten jos sulla on vähän kynttä, niin se on ihan täysin mahdoton painaa sitä niin kuin millään järkevällä kulmalla sun sormista. Tarviiko sitä edes painaa? Eikö se riitä, että sä niin kuin pistät vaan siihen? Pointti on se, että se on paska nappula. Se on aivan perus. Julius täällä vaan silleen, se on ihan hyvä keksintö. Mulla ei ole koskaan ollut mitään ongelmia. Mä nousen ja mä menen checkaamaan. Älä mene, siinä on piuhoja edessä. Jumala. Et mene minnekään. Ei kesken käsin. Pysyt siinä. Mä tiedän, että sulle Sony on tosi rakas ja sun pitää puolustella sitä kuin omaa veljeä, mutta sillä veljellä on epämuodostuma. Mä oon pahoilla, niin se näkyy ja se tuntuu, kun sitä silittää. Mä kiellän kaiken. Mutta sitten taas, mistä aikaisemmin puhuttiin, niin kuin Xbox ensimmäinen, että 2 nappulaa edessä, 1 ihan helvetin iso, tietää, toi on se virtanappula. Ja sitten se pienempi siinä alla, että tosta se tulee se levy kanssa. Ja virtalähde oli sisällä. Kyllä. Niin. Jumalauta. Ja ainahan kun puhutaan suunnittelusta ja ulkonäöstä ja muuta, niin suuri iso osahan sitä on, miten se toimii. Kyllä. Mm. Ja sehän toimii. Ja se toimii. Joo, se toimii myös TV-tasona suoraan, kun sekin on aika järjestelmä kokoinen. Se on totta. Siinä oli kans, jälleen kerran mennään nyt vähän niin kuin syvemmälle siihen, että se on ensimmäinen kerta kans, kun mä ajattelen konsolia, mä ajattelen, että siinä on niin kuin jonkinlainen interface, jos mä käynnistän siellä ei ole mitään sisällä. Niin Xbox alkuperäisessä, niin siinähän tuli tää ihmeellinen Matrix-tyylinen valikko. Mm. Ja mä jotenkin assosioisin tosi vahvasti siihen, myös sen, että sä pystyt lataa sen sun omaa musaa ja tekee soittolistoja tiettyihin peleihin. Se oli mun mielestä jotenkin ihan täysin älytöntä, koska sit se niinku teki siitä paljon tietokonemaisemman siitä konsolista. Ai että mä rönsyillään nätistä. Rönsyillään kyllä. Mutta se niinku jotenkin tuo siihen, että se on se esteettisyys ja sit se niinku, että se on niinku kaunis laite, että se toimii niinku Pasi sanoi. Se on vaan niinku niin yksinkertainen laite. Ja no sillä toimivuudella myös tarkoitan sitä, että on noin nappulat ja kaikki muut, että se ne toimii. Selkeästi kyllä, että se on helppo käyttää. Ja sit vielä, kun se on hyvin ikoninen se oman brändinsä esille tuo, kun siinä on se jumalattoman iso X siinä konsolin päällä, niin kun se on myöskin niin iso konsoli, niin se ei mahdu sinne TV-tasoon, vaan se pitää olla siellä television vieressä tyyniin. Ja kun ihmiset näkee sen, sen silmänpistävän vihreän pilkahduksen, mikä siinä on, ja sitten katsoo sinne, että siinä on iso X, niin tämä on varmaan se Xbox. Xbox Phone. Niin osaa, mitä pelaa? Tämä on varmaan se osaavat Nintendo. Sitten, osaavat etsiä kaupasta sitten oman mallinsa. Konsoli, PC. Siinä on ihan sloganin juttu, että Xbox, tiedät mitä pelaat. Joo. Mä menen ulos. Ei tarvitse taas sun kohta. Lähetään ihan kohta. Lähetään Phil Spencerille. Mun puolisen tunti, jos jaksat vielä. Joo, tos kun puhuttiin, että on niinku helppo käyttää ja pleikka on vaikea käyttää, niin mitä muita sitten konsolit on ollut oikeasti tosi vaikea käyttää? No niin Atari 2600 sitten nämä aikakauden konsolit, kun pausenappulat on ollut siellä konsolissa itsessä ja kaikki modet valittavissa sitä kautta. Joo, ja sitten se peliohjaankin oli enemmänkin kaukosäärin. Joo, totta kai. Se on niin iso osa sitä pelikokemusta kuitenkin. Totta kai miltä se tuntuu, mutta siis ohjaimetkin on eri tasoisia esteettisesti. Että silleen, kun lähdettiin oikeasti niin kuin ohjaamissahan se on tapahtunut se älytön niin kuin evoluutio totta kai, koska jengi on ajatellut, että mä en halua, että mun kädet särkyy ja mulla on joku nivelreuma 15-vuotiaana. Joo, B tulee ennen A:ta. Kyllä. Ja muita niin tämmöisiä. Mutta onhan se nyt paljon parempi esimerkiksi Super Nintendossa se, että sä pystyt painamaan nappula, niin se kasetti tulee ulos sen sijaan, että Mega Drive sun pitää repiä se sieltä irti. Mitä vielä se, että kun sä painat nappula, se pikkasen hyppää ulos. Kun sä painat kyllä, painat vähän kovempaa, niin ilmasta. Sitä tuli kyllä leikittyä. Se oli siisteitä. Ja sitten Fredi oli SNS ja otti Donkey Kong Country ulos niin, ja otti ilmasta kiinni. Pienet läpsyt aina tuli. Voisiko siellä laittaa semmoista vähän voimakkaamman jouseellekin semmoista vähän niin kuin skiit ammuta. Tuunaa sun. Paino sen, sitten lähtee 60 metriä. 60 kilometriä tunnissa. Pum! Duck yes. Hunttiin. Niin, nimenomaan. Kyllä. No tommosia niinku, se napin painallus pelkkä se, että kun sä painat sitä ja se ääni, se on jotenkin jäänyt niinku sille päähän. Se, niinku, se ei häviä koskaan tommonen asia. Joo, ja sama just jonkun pleikkarikin kanssa, kun sen avaa sen klokse sitten se hiljalleen aukee ylös. Ja sitten se levy hiljalleen myöskin lopettaa sitä pyörimistä kyllä siellä se. Vielä. Sitten se
laitoit sormeen siihen ja pysäytit sen, niin sit kaverit tulee aina, että et pysäytä sitä, että se menee rikki. Joo. Kuulemma meni jotkut pelit tälleen rikki. Ja mua syytettiin tästä, vaikka mä en ollut sen levyn lähelläkään joskus vanha tarina. Ei mene rikki. Soittaa sulle kokkaan. Kyllä sitä piti aina tehdä, koska se toi semmoisen DJ-fiiliksen, kun ne tuota sen pysäytti. Mä scratchasin kaikkia mun pelejä. Näkee sitten, että missä kunnossa ne on. Silloin kun mä pääsin pleikkaan, mulla ei jäänyt mitään noita oikeasti päähän. No just mistä puhuitte, mutta nyt kun te puhuitte, niin ei vittu mitä flashbackkejä. Hikisiä flashbackkejä. Just se, että piti odottaa, että se levy pysähtyy siinä silleen. Kaupuissa olevan pisimmät 10 sekuntia. Mä haluan päästä pelaamaan seuraavaan peliin ja joo, että olisiko tää lopettaa. Sitten kanssa pleikka ykkösen vähän oli tää, että piti vaihtaa kesken kaiken levyjä, kun ei mahtunut yhdellä tarpeeksi dataa. Ja sitten myöskin lisärit. Tuli niin kuin GTA vuosiluku London. Sen, joo, piti käyttää se alkuperäinen levy siellä. Mutta tuossa pleikka ykkösestä, niin se, kun puhuttiin just tuosta rakentamisen laadusta, niin onhan se ihan hirveä se power-nappula, mikä siinä oikeasti on. Se oli se iso, ja sitten se aina välillä otti siihen reunoihin kiinni, ja saattoi ehkä jäädäkin pohjaan, ja sitten se piti sille sivuuttaa, että se pomppasi takaisin ylös sieltä. Ja se oli kauheat keplottelu. Piti hirveät ääntä, että se saattoi niin kuin raapasta sitä muovin reunaa. Silleen niin kuin muovi piti öljytä, että se toimii kunnolla. Mutta joo, mulle kävi joskus tolleen, ja se oli niin kuin elämäni kauhein hetki siihen asti. Kyllä se mistä beat? Nykyään kun näkee kirppikselläkin jotain pleikka ykkösiä, niin kyllä se niin kuin näkyy edelleen, että se oli joku design flaw, koska kyllä. Siellä on jää tosi helposti nappulan pohjaan, niin kuin vielä helpommin kuin silloin joskus. Ja tuntui just silleen, että kun ihan freesin pleikkarin otti paketista. Niin, pleikka ykkösen kun otti niitä uusi kyllä, aina. Se oli vähän niin sille jähmeä, mutta se oli uusi. Se oli ihan fine. Sitten se niinku löystyi ja sitten jotenkin siihen tulee sitä paskaa, koska eihän lapset pese käsiä ikinä. Niin se on semmoinen kuonainen se nappi. Niin sitten kun se jotenkin, ei minulla, mutta kavereilla, niin sitten se jotenkin niinku jäi kiinni helpommin. Ja ne helmet irtos aina niin siitä levykelkalla. Kyllä, niin ne kolme pientä mustaa palasta. Aina. Mutta ei se haittaisiko se ikinä? Frendi oli itse asiassa kikka, että se laittoi sen ja teipillä laittoi levyyn kiinni ja kelkkaa. Se kolisi jotenkin enemmän se levy siitä, mutta en tiedä mikä se oli. Se pyöri siellä, miten pyöri, mutta pysähtyi vähän hitaammin. Pyöri kuitenkin. Että. Ja sitten toinen oli se kannen, siellä oli ne väkäset, jotka menee sinne alas, niin ne meni klesaksi sitten kanssa. Joo, ne oli kunnon rattaat. Sehän oli just sinne näkyne rattaat, että sinne sormi päälle, niin se olisi vaan uponnut sinne koneen syövereihin. Ja sitten reset-nappula. Onko turhempaa nappulaa ollut konsoleissa vielä? Joo, aina sammutettiin. Kuka käytti reset-nappulaa? Reset-nappula, jälleen kerran SNESissä oli aina se, että kun mä olin viemässä isoveli jossain jalkapallo- tai lätkäpelissä silleen 34-0, niin yleensä lähti aina resetille. Sitten heitti ohjelma. Tätä ei koskaan tapahtunut, niin lähti pois. Mä olin, se oli termi, kohta lähtee resetille. Se oli se. Teidän perheessä on ollut siis. Lähti ihan just resetille. Kyllä se reset. Nappula ei tärkeä siinä kohtaa, kun tätä yritettiin saada sitä peliä toimimaan. Okei, jos mä vähän puhallan, sit panna resettiin. Kyllä, lapsena puhaa. Sä älä oo vittu. Leikkaa ykköspelejä. No nyt puhutaan reset-nappulosta. Yleensä. Mä puhun nyt Nessistä just. Okei, selvä. Ei aina ne pelit lähtenyt käyntiin. Mutta ennen mistä puhutaan. Reset-nappula oli tärkeä siinä, että yritetään saada joku peli toimimaan. Kun joku on siinä vialla, niin se on se, että sä otat sen pelin ulos, teet sille jotain, pyyhkäset, nuolaset, puhallat, kaikki nää. Sitten painat resettiä 10 kertaa ja sitten sä oot siellä, nyt se toimii. Mä olin kyllä taikauskonen siinä, että se reset-nappula, että sen pitää ottaa virrat pois ja takaisin. en luottanut reset-nappulaan Nessillä ikinä. Mä luotan pelkästään reset-nappulaan Nessillä. Mä rämpytän vaan sitä niin kauan, kun se alkaa toimia. Ja sitä paitsi reset on täysin eloton nappula. Sä et saa sitä klikkausta siitä. Se on niin kuin pamppi joka kerta, kun sulla on kaveri pois. Se on vahtokarkki vastassa siellä. Se on aina, että vanha ystävä sanoo, että tervetuloa takaisin, kun painaa power-nappulaa. Nyt pelataan. jotenkin reset-nappua, siihen tuli myös näin mun lapsuuden traumeen lisäksi se, että kun se niin kuin, mun televisio piti, se teki tosi oudon äänen, se varmaan vuosi sähköä tai jotain, siis SNESi, mutta kun painaa sitä reset-nappia, niin se piti semmoisen oudon äänen, se piu, kuulunut tästä. Sähköisku? En saanut ikinä, mutta mä olin vähän sitten jälkikäteen, mä ajattelin, että vittu siinä on lähellä joku hengellä, että kun on pelannut jotain Super Mario All-Starsia ja se on jäänyt jumiin.
No, no kaikki kytkimet oli niin huonoja. Siis joku N64-kin, niin se power-kytkin, niin se jäi paskana. Ne kulumat siihen niin tota mustalle power-kytkimelle, kun se on mennyt sinne, niin näkee sellaiset valkoiset skraidut siinä. Ihan järjetöntä, että mikä siinä on ollut se ajatusprosessi tuossa tilanteessa. Pitkäjällä ollaan tultu, mutta miksi se on vittu vienyt näin kauan aikaa? Se on ihan totta. Siis, silleen, niin kuin kuitenkin se kaikki muu teknologia on kuitenkin kehittynyt se valovuosien matkalla. Kyllä. No on. Isoin harppauksen voisi jopa sanoa. Esimerkiksi just ne vahvistimet. Niin. Niin. Samahan oli Super Nintendoskin tai vippukytkin, niin siihenkin jäi kulumajäljet. Ja siinä oli jo niinku yksi konsoli, että nähtiin, että näin käy, tehdään uudelleen. Ensi kerralla se menee eri tavalla. Idea. Tilataan samasta paikasta ne nappulat, mitkä on pikkasen liian tiukkoja. Mä aloitan ne mustaksi, niin ne ei näy. Tota, kaunein konsoli oli kenties tuolla sukupolvella, missä oli Wii, Pleikka 3 ja sitten Xbox 360. Ja se ei ollut Xbox 360. Slim-versio. Oliko se grilli PS3? Ei, vaan se oli mulle Wii. Wii on kaunis konsoli. Alkuperäinen Wii. Se on pirun. Siis siinä on hyvät nappulat, mitkä naksahtaa nätiin. Joo, niissä on eloa. Se on kuin vanha ystävä. Se oli hieno nähdä semmoinen pieni punainen valo siinä, niin siinä Wiiin niin power-nappulassa. Se oli semmoinen high-tech-nappula. Mm-hmm. Ja sitten siinä levypesäkkeessä. Valot niin, siinä. Mutta oli ihan Pleikka 2. Se on vaihtuva. Oli. Se oli niin makea sinipunainen. Se on mun mielestä tosi hifi-laite. Se on hienoa. Siinä on hyvin samanlaiset nappulat niin PS2 niin ja Wiiissä. Mutta Pleikka 2. Mä sammutin aina ensimmäisenä konsolin siitä keulasta, mutta sitten sieltä perästä vielä virrat pois. Ai. Otitko vielä jatkojohdon irti seinästä? Joo, aina kun lähdin kotoon. Se on pääsulusta. Tunnen paljon nimittäin ihmisiä, jotka tekee näin. On vittu raskasta tulla himaa ja aina vetää se TV-taso ulos sieltä ja jatkojohto kiinni seinään. Ja sitten katsoi se telkkari, missä on vittu se puolet ruudusta peittävä HD-tarra edelleen. Kiinni siinä 10 vuotta vanhassa taulutelevisiossa. HD ready. Tällä pitää selvästi olla semmoinen oma termi. Marimekon palaamaton kuvaputki televisio, niin ei vittu tarvitse sitten. Finluxin. Kyllä. Finluxin. Salkkareissa oli aina kaikilla aikoinaan. Eikä palannut. Ei palannut. Ei palannut koskaan. Miksi me jäätiin? Kentaurissa ei ollut. Ei ollut. Ei ollut muuten palaamatonta. Sen takia se räjähdyksi. Niin. Joo. Sen takia se. Loistavaa. Sen olisi pitänyt jotenkin, pitäisi olla ihmisellä sellainen tietty raja, että kuinka kauan sä oot poissa kotoa. Ennen kuin sä pistät kaikki niin kuin jatkojohdot pois päältä. Mä en laita se on, ikinä. Se on niin kuin, mulla on se joku 3 päivää, että mä tiedän, että mä oon mökillä 3 päivää. Sä teet kuitenkin. Joo, niin. Kun meillä on kaikki jatkojohdois kiinni, niin mä olisin vaan naps pari. Meillä on 6 tai 7 jatkojohtoa, niin sit on kaikki pimeän. Mä en ole tehnyt sitä ikinä. Joo, siis jos mä en aio laittaa jääkaappia pois päältä, kun mä poistun kotoa, niin mä laitan myöskään elektroniikkalaitteita. Eli silloin kun muuttaa, niin mä saatan kyllä, ottaa itinne seinästä. Eli teillä on se raja vähän pidemmällä. Onko Juliuksella tämmöistä raja? Siis puhutaanko me nyt oikeasti, että pistääkö sä jatkojohdon pois päältä? Kyllä, jos sä lähdet pois kotoa. Jesus. Eikö se ole autistista? laitan, mutta... Mutta jotkut laitteet on tietty seinässä, jotkut on jatkojohdossa, mutta kyllä mä jatkojohdon laitan pois päältä, kyllä. Se jaat naapurille esimerkiksi internettiin. Mä teen sekaisin kaikki. Siis mulla se on... Et sinä. Mulla jatkojohto on hyvin näkyvällä paikalla, mä vaan vähän kurotan, plik, se on siinä. Joo, siis sä et voi perustella meille, että se on niin helppoa. Se on helppoa. Koska on helpompaa. Se ei ole helpompaa jättää se tekemään. Kyllä. Tämä on hyvä väittely. Jätätkö sinä, katsoja, kuuntelija, jatkojohdon päälle vai pois? Ja jos et jätä... Kerro meille Facebookissa, Twitterissä jo. Instagramissa. Ja jos et jätä... Tästä tekillä jatkojohdolle duunia. Ja jos et jätä, niin kerro. Oi jumala. Klaus Olsson sponsoriksi. Palatakseni kuitenkin tähän alkuperäiseen aiheeseen, niin sama sukupolvi, missä oli tuo kaunein konsoli ikinä, eli Wii. Niin, siellä oli toki myös Pleikka 3 yritti uudestaan, ja sitten se onnistui, ja sitten se vielä yritti kerran vielä, ja sitten se pilasi koko touhu. Se onnistui sitten, ja sitten se päätti epäonnistua vielä kerran. Ensin tuli pallogrillistä, kaikki oli silleen, että miksi tämä näyttää siltä, että olisi revitty Spider-Manin promotuotteista.
Siinä on hieno idea, miksi vaan, koska se logo on sama. Jumalauta, se on hieno se pallogrilli. Siinä on oma viehätyksessä. Mä oon kyllä kans sanonut jotkut pisteet. Okay. Spider-Man fontti ihan kaamea ja typerä idea. On. No siis joo, muotoilu on kyllä niinku se magia juttu. Joo, ja sitten se kieltävä, mutta se on, sä et pysty, niinku, sun pitää kumihanskoilla. No jollain hanskoilla. Ei puhuta sitä enempää. Mutta se ottaa naarmuja siis tosi helposti. Ottaa. Ja sitten se oli tämmönen helvetistä oleva konsoli, joka meille toi nämä hipaisukytkimet konsoliin. Mulla on nappuloita ikävä. Mm. Ollaan puhuttu nappuloista tänään tosi paljon. Nappulat on tärkeä osa Michael Jacksonillakin. Ne korjaa sen, koska Pleikka kolmosen slimissä on kuitenkin nappulat. Niin on. Ja mun mielestä Pleikka kolmosen siinä ihan ekasmallissa on kans nappulat. Siis se pallogrillissä just nimenomaan. Ei, mä oon aika varma, että siitäkin tuli pari mallia siitä, missä toimii Pleikka kakkosperit. Eikö se ollut? Se oli vaan siinä levykelkan vieressä oli se hipasu. Ja niin, siinä oli semmoinen siis hipasu, siinä oli se logo siinä alla ja sitten siinä oli semmoinen pieni tuntuma, joo, että sä niinku painat jotain, mutta se oli ihan hipasu. Mä väitän, hipasu. Että siitä on niitä kaksi mallia, mutta katsotaan se kästi. Kumpi teistä on, ja myöskin niin. Minä olen nolostuu hurjasti, kun me googletaan tästä kästin jälkeen. Oi että, joutuu häpeästä jättää seuraava kästi kesken. Sitten mattapintainen Pleikka kolmonen, kaunis kuin mikä mun mielestä. Se tämä slimmi. Niin se on se kyllä. Siis se, oliko se Super Slim se toka vai mikä sen nimi on? Ei hajuukaan, mutta se oli anoreksik. Siinä ei ollut se ei enää imassu levyä, vaan sä otat sen, sä liutat siitä, puolet siitä kannesta sinne sivuun, laitat peli sisään ja kansi siis takas päin. Siis toi on taas askel on taaksepäin. Edellisessä konsolisukupolvessa Sony kyllä teki sen aivan oikein, mitä siinä tapahtui. Se PlayStation 2 Slim on huikeen nätti laite. PlayStation 2 Slim on. On. Se on kaunis. Se on pieni, se on kaunis, se sopii siihen. Se on ainoa konsoli, mikä oikeasti täyttää sen niin kuin määritteen sille sanalle Slim. Se on totta myös. Varsinkin. Paitsi. Musta tuntuu, että se oli vaan markkinointikikka oli tehdä ensimmäistä Pleikka 2 vessan kokoinen. Paitsi kyllä mä sanoin. Se on se, tässä on tämä slimmi. Se ei ole vessan kokoinen, se on sen konsolin sukupolven toisikin konsoli. Jos sä viet Pleikka 2 se bajamajojen viereen festarialueelle, niin jengi kyllä vittuu usein siihen päästä sisään. Joo, ja sitten siihen viereen laittaa Xbox, niin matkustajalentokoneet yrittää törmätä siihen. Varsinkin, jos niitä on kaksi vierekkäin. Wow, too soon. No niin. Nyt se oli not tässä. Cool, man. Koska toi mun läppä oli täysin okei, koska vain yksi. Ei näin ole käynyt koskaan. Mä sanoisin, että kyllä... Jos olisi pentagonin muotoinen, niin... Paras limminnys... Niin ne räjäyttäisi sen itse. Conspiracy. Xbox can't melt steel beams. Osallistu keskusteluun. Mistäs me taas? Alkuperäisen 360, eli Xbox 360, mikä muuten elää parasta aikaansa tälläkin hetkellä. Pelikatalogi on valtaisa. Niin, sen... Seuraava iteraatio, slimmi versio, missä ei ollut niin hirveästi näitä punaisia rinkuloita, niin se on mun mielestä niin kuin päivityksenä esteettisesti kyllä niin kuin iso harppaus siitä. Mutta eikö silläkin ollut glossipinta sitten, että oli. Sekin otti sormenjäljet kyllä. Siinä on kaksi versiota, siitä on se arcade-versio, missä ei tullut kiintolevyä mukana. Kyllä. Siinä on tämä mattapinta, mikä mulla on itselläni, ja ostin siihen erikseen kovan levyn. Ja sitten on tämä S-malli, missä oli sitten tämä. Kiiltävä. Tai se, oliko se nyt S-malli? No joo. Joo, oli. Se on tämmöiset feikki-kromatut rimmit. Se oli vähän semmoinen, se yritti vähän liikaa. Se hillitympi, halvempi malli oli itse asiassa kauniimpi. Kyllä. Ja yritti olla niin sporttista, että check out these rims, niin, gotta go fast. S niin kuin sport. Ota sportti päälle. Ylivaihe. Play with Kinect. Se on kyllä totta. Mä halusin kyllä silloin Xbox 360 aikaa. Se oli siltä sukupolvea, että ensimmäinen konsoli, minkä mulla oli 360, niin mä olisin halunnut sen mustan eliten, mutta mulle ei riittänyt cashia, eli pätäkkäri tuohi. Ja mikään ei ole muuttunut tänäkään päivänä, niin sitten mulla täytyy olla se valkoinen. Mm. Ja kyllä se harmaa väritys teki siihen alkuperäisen 360 jo paljon. Se jeesasi sitä mun mielestä ainakin niin kuin hirveästi eteenpäin, vaikka se ei ole niin muotoilultaan mikään maailman kaunein. No se oli, ja sitten siinä Xbox 360, mitä muuten nyt ei enää ole, niin muistatteko ne faceplateit? Kyllä. Joo, tosi paljon. Ja sittenhän oli...
onko Star Wars 360 ainoa semmoinen oikeasti, siinä on niinku utiliteetti, että siinä on se R2D2 on se. On nyt siis paljon niitä Slimista on omaansa. Mutta onko siinä oma semmoinen, onko se joku, kun sä painat, niin siitä tapahtuu joku joo, niin lähtee, moottori saa. Joo, ja sitten tuosta Call of Dutysta on vastaava, että niitä erilaisia avausääniä. Että kun avaa sen luukun, niin siitä lähtee kaikkea eri ääniä. No. Kyllä siitä niinku jotenkin Söötein, Söötein on se R2, kyllä, kun se pieni viheltely tulee sieltä ja se on niinku, se on, mun mielestä se on niinku söpö. Se on semmoinen niinku kustomoitu, mikä on tehty oikein. Miltä se kuulostaa? Siis se, niin, se päästään, ai niin, sä et ole nähnyt Star Wars. Ei, mä oon luullut, että se on joku semmoinen. Ei, kun se on. Se kuulostaa vähän modemilta. Se kuulostaa söpöltä modemilta. Okay. Mun mielestä se olisi pitänyt, kun se on se. Se on varmaan, kun Red Ring of Death tulee sieltä, niin tulee se. Artsuun se. Spastic colon R2. Kyllä. R2D2 sen paras ääni on toi kyllä. Hei, paras. Puhutaanko hetki vielä tähän loppuun oikeasti rumista konsoleista? Puhutaan nyt mitä tapahtui Atarilla, kun ne yritti tehdä niinku viimeistä konsolia kotimarkkinoilla? Ja mullahan siis oli tää konsoli. Muilla oli SNES, muilla oli Mega Drive, mulla oli Atari Jaguar. Mä elin siis Atari. Aina ollut altavastaja näissä konsolitolkuissa. Mä olin mukana silloin, kun Atari Jaguar, eli kulta-aikaansa, parasta aikaansa. Kesti viikon. Ja mulla oli se CD-lisähärpäke siihen. Ja mä olin siis mitään muassa ollut 6-5-vuotias. Mä katsoin, että toi näyttää oikeasti vittu ihan vessalta. Vessan pöntältä. Se on siis on niinku tän Alienin designeri, tän Gigerin suunnittelema vessa. Se on vähän limanen vessa. Siellä on kikkeleitä kaikkea. Siis se on täysin niinku yksi yhteen vessan pönttä. Siis siinä on vielä vitsi, että se CD-lukku vittu aukeaa kuin vessan pöntön kanssa. Onko siellä ollut jollain joku pieni semmoinen niin kompleksi? Mä oon tykännyt vähän liikaa kakasta joku designer. Tai sitten se on jättänyt kahden viikon irtisanoitusilmoituksensa ja suunnitelmaa. Sitten mua harmittaa tässä se, että niin Atari Jaguar just mollataan netissä aika paljon tämän takia, koska ilman sitä CD-lisäriä se on oikeasti aika sleekin ja nätin näköinen konsoli. Sehän on niin kuin designi, mitä on käytetty vuosia sen jälkeen, kun sitä konsolia ei enää ole jossain hammaslääkärin välineissä niitä kuoria. Ja sehän elää edelleen parasta aikaansa Atari Jaguar. Niin, se on nätti oikeasti vehe, mutta siinä taas niin kuin nähdään taas tämä toimivuus, että sitten taas esimerkiksi kasettiluukussa ei ole mitään niin kuin suojaa, vaan kaikki pölyt menee sisään. Niin. Sitä, toi on niin kuin jännä, että aika harva konsoli, jolla on tullut jälkikäteen hyvin pitkän ajan jälkeen tuotu tämmöinen lisälaite, niin kuin Nintendo 64 tuotti tämä 64 DD-drive. Mikä oli siis aivan toki nähty, mutta joo, mutta siis niin. Silleen, että se, kun se laitettiin siihen kiinni, niin sit katosi kaikki järkevyys siitä laitteesta niin kuin kokonaisuutena. Siis mitä? Siis DD-hän istuu sinne kuin nenä päähän. Joo, se istuu siihen, mutta kun mun mielestä se näyttää niin kuin mun mielestä rumalta jotenkin se laite, kun siinä on se korotus. Se, niin, se nostaa korkeutta ja sulla on niin CD-pesä siinä alapuolella sen niin, tää, että se ei näytä vessalta. No, mutta mun mielestä se näyttää kyllä vessalta. No siis vaikeahan tuollaista on tehdä niin tuollaista. Niin on, jälkikäteen ajatellut. Nintendo teki sen ehkä niinku suhtko tyylikkästi näiden siihen, mitä Sega teki niiden 32X:ien ja niin Mega CD:n. Laitetaan tuohon viereen semmoinen CD-asema, se näyttää hyvältä. Se on, kun oikeasti, kun Sega... Ja sitten tuohon päälle vielä toinen kasetti. Kyllä se näyttää niin kuin, että se on oikeasti revitty semmoisesta perustereomankasta, vaan se keskiosa, missä se luukku, ja sitten se on laitettu pelikonsoliin kiinni. Niin kuin se varmaan itse asiassa niin, se on varmaan... oikeasti varmaan rumin konsoli, jos se kolmen niin kuin kombinaation laittaa kasaan. CD-asema ja 32X siihen. Niin se on niin kuin tein itse konsolina säästin, kyllä. Se on aivan järkyttävän näköinen. Se on kyllä ainakin top-listalla tällä hetkellä on. Meillä se hyvin on korkealla. Toista nimittäin ei tule mieleen, jos pitää hakea, niin ne voi olla noita puukonsoleita kyllä sitten sieltä kasariluvulta, mutta kyllä se mun mielestä puu kuitenkin viehättää jollain tavalla. Ja se palaa hyvin. Niin, varsinkin muovina. Jenkkisnessi. Mä innoan sitä. En mä tiedä, oliko se jotenkin silleen, että kun sulla oli se euroversio ja sitten toisilla oli tällainen ja ne pelasivat. Sitä näkyy kuitenkin mainoksissa, promomateriaali jonkin verran. Sitten jenkkien kulmikasta versio, niin jotenkin tuli se, että mulla on parempi. Se on kyllä siis, kyllä on se huonompi, ei siitä pääse mihinkään. Kyllä se mun mielestä on myös, mä voisin sanoa sitä jopa rumaksi. Se on kyllä ruma. Mutta ei se niin rumaa ole kuin toi äskenen kombo. Ei. Ei missään nimessä. Mä eikö Sega Master System kanssa on sitten kyllä aika niinku mielenkiintoinen ratkaisu. Onko sun mielestä? On se jotenkin. Se on mielenkiintoinen, se on jo todellakin oman aikakautensa elää, että siellä on juuri, se vaikuttaa sen Sega Exodus. Ei, kun sehän on, onko se, mikä se, eikö se ollut Master System siellä? Eikö se just siellä? Mielestäni nimenomaan on Master System siellä. Kyllä se nyt mikä se oli Euroopassa sitten? Master System. Mikä vittu? Millä konsolilla on monta nimeä sitten Segalta? Mä en ollut Sega-miehiä. Siis... Mega Drivella oli, se oli Genesis. Genesis, joo. Niin. Okei, okay, joo. Saturnoin. Roski. Genesis, Exodus. Niin, Raama tullut siihen termejä. Sega, lue kirja tai kaksi tai Sega jotain. Sega Moses. No joo.
Nyt, mistä me taas jäätiin? Rumimpia konsoleja. Mun mielestä Pleikka ykkönen alkuperäinen. Se on neliskanttinen. Mutta lähinnä sillä, kun itse elänyt sen kanssa. Mutta niin se on heikko, niinku huono. Se huonosti kestää käyttöä ja se on epäkäytännöllinen. Nappulat ja on huonoja. Ja se on just sitä väsyneen harmaata, joka on kyllä nykyään ikoninen se väri. Mutta jos rehellisiä ollaan, niin kyllähän se oikeasti aika rumaa on. Se on rumaa. Mutta siinä jotain semmoista viehätystä, vähän niin kuin jossain vanhassa koirassa, mikä on ollut perheessä 15 vuotta. Se on vähän silloin kolme jalkaa ja se kuolaa ja kuseksii vähän joka paikkaa. Se on vähän rikki. Ei me voida tota lopettaa, kun se on meille niin hirveän rakas. Niin. Ja se on vähän harmaa. Se oli aikaisemmin valkoinen. Mutta niin kuin, siinä on jotain semmoista charmia, mä sanoisin. Mutta ei se kyllä kaunis. Ettei vaan aika nyt kuultaisi muistoja. Se kyllä voi olla, mutta siis jotenkin, siis en mä sano sitä ihan rumaksi kuitenkaan. Se on hyvin plain. Mun mielestä se on tosi ruma, se, mä vihan sitä harmaata. Ainoa, mikä hyvä juttu siitä on tullut, on ihan siistin näköinen Pleikka nelosen ohjain. Se on ihan kiva näköinen harmaana. Kyllä se Pleikka nelonen, se 20th anniversary-versio, on kyllä makeen näköinen. Siinä on jotain. Se liittyy siihen nostalgiaan, niin, mikä on se vanha. Silleen, että jälleen kerran, olisiko sitä voitu... Me joudutaan niinku toteamaan, että se on ruma silleen, että kyllähän se varmaan jonkun kukaan ei ole sitä niinku kokenut niitä muistoa, niin sen silmissä se on ruma. Mutta jos me ollaan rehellisiä itsemme kanssa, rakastetaan me sitä niinku hyvin vahvasti. Mutta silleen, että olisiko PlayStation 1 voinut olla PlayStation 4 näköinen silloin? Mikä on niinku todennäköisesti, että olisi voinut designaa siitä kotelosta sen näköisen ja sanoa, että hei, laitetaan tuommoinen niinku liikkuva levykeasema, niin kuin esimerkiks autoissa oli silloin tai jotain muuta. Niin mitä jos me pistäis semmonen sinne? Olisiko muuta hieman? Sehän olisi maksanut 4000 markkua. Peleillä tehdään voittaa. Niin, totta. Mutta yksi konsoli, mitä ei ole mainittu tässä vielä koko podcastissa, mikä on aika jännä, katselinkin tuossa pitkään kauan siinä kestää, Sega Dreamcast. Mä odotin, että se tulee sulta, koska tämä oli sulle hyvin rakas konsoli. Siis se aikui siellä vasta, mutta se on mun mielestä edelleen aivan mielettömän nätti. Siinä on niin kuin kaikki mennyt oikein. Se on sulavan näköinen, se on yksinkertaisen tyylikäs, siinä on loistavat nappulat, tuntuvat hyvältä. Ohjain. Ohjain, no siitä ei tarvi puhua. Upea logo. Siis niin yksinkertainen rinkula se, mikä menee niin kuin ympäri spiraali ja sitten yksinkertaiselle teistä Dreamcast Sega edessä. Mm. Se on nätti, se on hieno, se on semmoinen, mitä mä kuolasin skidinä pelilehdistä, kun sit ei vaan yksinkertaisesti, sulla oli pleikka, niin se sai luvan riittää, että ei siihen aikaan ollut, se tuli vähän huonoon aikaan se konsoli muutenkin, niin se oli kuitenkin oli semmoinen, mikä kuolasi. Mä piirtelin sitä logoa paperille ja se oli helppo tehdä, se oli ainoa, mitä mä osasin piirtää. Mä pyysin näin, että lukemaan, että mikä tämän konsolin nimi on. Se on hyvän logon merkki, että kaikki 5-vuotiaat voi myös tehdä niin, sen. Se on. Kokeilepa piirtää nyt kylmiltä Pleikan logon sen, niin ihmeen vitun. Niin se PS. Alkuperäinen niin. Se on kyllä. Se on kaunis konsoli. Siinä menee niin kuin kaikki hyvin. Sitten siinä on vielä se nostalgia-elementti. Se on semmoinen valkoinen, jos sä oot polttanut, se on keltainen. Ja se on nätti konsoli, hyvin yksinkertainen. Se on, siisti. Se on huvittava seikka tosiaan. Siis on esteettisesti kaunis. Mulla siinä on semmoinen lisä. Se ei ole nostalgia-lisä, vaan se on niin kuin mysteerin lisä, koska mä oon itse ollut niin vähän tekemisissä sen laitteen kanssa. Että se on vähän niin kuin semmoinen outo lintu. Se on kuin uni. Se on kuin uni. Ja kyllä siis ihan täysin allekirjoitan. Siis se on kaunis laite kyllä. Siinä mutta ei aika kaunein. Ei se kaunein. Mä en, jos mun pitäisi nyt sitä kauneita itse ruveta miettimään. Ei se kyllä Wii oo. Ei se Wii oo. Dreamcastissa on jo, se on kivat. Wii on niinku ulkoinen DVD-asema. Se on, niinku, se on vähän niinku jos Apple olisi silloin tehnyt pelikonsoli, niin. Se olisi näyttänyt siltä. Joten se oli hieno. Niin, sen takia kyllä, mä koolaan. Mun on pakko pistää siis mun omaan niinku vaan se esteettisen mieleen. Niinku mun mielestä SNES on vaan mun mielestä täydellinen konsoli. Oikeasti niinku hakkaaksi SNES sulle nyt tämänkin sukupolven konsolit? Siis, jotka ovat hyvin virtaviivaisia. Joo, mutta kun ne ei ole semmoisia, että tuu tänne, pidä hauska. Ne on enemmänkin silleen, niin kuin, että minä palvelen sinua ihminen, minä näen sinun elämäsi, koska sinulla on kamera kiinni. Se on totta. Niin pakko sanoa kyllä, että noissa joissain niin konsoleissa ihan se lisää sitä niin kuin hienoutta se, että sä näet, että mikä peli on sisällä. Niin kuin silleen, että se on siinä päällä. Mm. Esimerkiksi Nessissähän se menee sinne sisään luukun piiloon. Luukun taksipiiloon. Mitä? Ei mitään. Okei, niin.
Mutta niin, sitten tota SNESissä ja vanhoissa atareissakin taisi olla just se, että se pysyy siinä se peli. Sä näet, mitä sä pelaat ilman, että se on päällä. Se, mä tykkään siitä. Se on tosi kiva juttu. Mm-hmm. Se on se tuo sen, että jos joku tulee käymään, että hei, sä pelaat tota. Nykypäivänä siis monet semmoiset, jotka ei pelaa, on pelannut joskus kidinä, niin tulee käymään, että oi hitto Mario, kun on se retro bitonen siinä telkkarin vieressä. Että, ai hitto, tuo on toi peli, mä muistan, että mä pelasin tota, voisiko mä kokeilla. Mut nyt me pelaamme pleikka nelosella. Mutta tommonen aina, jos tuli vieraan, että piti laittaa peseen ne kädet. Vittu, mun ohjaimiin ei saatana rasvanäpit koske. Juustonaksuja ei tarjoa. Ei. Tuosta kasetista vaan esteettisyydestä. N64 ehkä on se täydellisimmän näköinen konsoli. Se on musta, se on tyylikäs, siinä on pyöreitä kuvioita, siinä on neliskulmaisuutta, siinä on kaarevuutta ylhäällä ja samaan aikaan se on kaiken, niin kuin se muovi näyttää laadukkaalta, mutta siinä on myös paluu sinne menneisyyteen, että siinä näkyy se kasetti, mikä on, siinä on luukku, joku helvetin RAM-päivitys. Minä on RAM-päivitys, mitä siellä tapahtuu? Mikä laitetaan kiinni kesken siinä konsoliin ylhäällä, niin kuin pahimmassa mahdollisessa paikkaa, mutta se on siinä, koska se on ajan henki. Eikö se ole ohjainpaikat vielä? 4 ohjainpaikkaa. Niissä on ne pienet nyllät siinä päälle. Sitten se tosi tyylikäs Nintendo 64 logo, se 3DN, mikä siinä on, niin on se tyylikäs. Se on mulle ehdottomasti top 3:ssa kyllä. Joo, siis samaan paikkaan menee top 3:ssa onkin. Ehkä jopa top 2:ssa. Mä olin aina hyvin kateellinen kaikille kavereille, joilla oli N64. Kyllä, sama juttu. Se oli kivan näköinen. Siinä mä tiedän, että mä nautin siitä pleikasta enemmän, mutta aina piti olla kateellinen. Munkin kaikki kaverit oli mulle kateellisia, koska mulla oli N64. Ja jälleen kerran, siis ei ole semmoinen virtaviivainen, niin kuin futuristisen näköinen, mikä tappajarobotin näköinen, teräväkulmainen laite, vaan se on niin kuin oikein semmoinen, että toi näyttää siltä, että kun sä pelaat siellä, niin sulla on mukavaa. Mm. Se näyttää Nintendo, se on niin kuin huokuu sitä samaa Nintendo, mikä mulle on niin kuin SNESin kanssa. Jotenkin se oli vähän aikuismaisempi Nintendo niiden kaikkien muiden jälkeen. Koska se oli musta. Ja siinä oli GoldenEye, missä oli verta. Se oli kamala. Ja sitten mä nostaisin omaan top 3:een SNESin ja N64 sekaan. Mun mielestä silti Pleikka 2. Siinä on jotain semmoista niinku korutonta. Se on semmoinen monoliitti. Varsinkin kun se laittoi pystyyn ja hankki ne tuet siihen. Tiedätkö? Ja se vilkku ne valot siinä. Niin se oli jotenkin... kuinka uskomaton se oli, kun tuli PS2 Slim. Kuinka paljon pienempi se oli verrattuna siihen? Joo, mutta siis... Se oli ihan... Siis mä en tajunnut silleen, että se on joku... 1/5 siitä koosta silleen, mitä helvettiä. Mm-hmm. Niin. Ja sitten jälleen kerran niin PSTV menee siihen vielä, että pelit toimii sillä. Se on vielä pienempi. Se on kaunis konsoli. Sen tarvitse kuorittaa levyjä. Että... Se on muuten itse asiassa helvetin kaunis konsoli PSTV. Ja Steam Linkki, mutta se ei ole konsoli. Mutta PSTV, se on muuten kyllä kaunis PSTV konsoli. PSTV on ykkönen. Sä sen voi vaikka vittu laittaa teipillä sinne telkun taakse, ja se ei niinku se maistu. Se on niinku... Kyllä niin kuin aika hyvä. On. PSTV top 3 menee heittämällä. Ehkä se kilkkaa sieltä se Pleikka 2 pois, mutta niin kuin... Käsikonsoleihan me ei tässä toki mainittu, ei, mutta ne on... Koska jakso erikseen. Siis Vitahan voittaisi sen täysin. Mutta PSTV, joo. N64 PSTV, siinä on nyt top 3, mutta yksin kyllä ehkä vaadittaisiin. Eikö se Dreamcast, jos sulla on? Dreamcast, niin joo, mutta kyllä mä samaan aikaan ehkä kans just tuohon PS2. Jääkö täpärästi ulos? Nessi, ei mä osaa valita, se on kyllä niin paha. Se on vaikea. Ja kun ei noitkaan kahta, mitä mä oon aikaisemmin sanonut, pystyn niin kuin välttämättä laittaa yksin. Mä halusin kovasti ensimmäisen Xboxin nostaa sinne. Mutta mä oon niin ainoita niitä, ketkä tykkää sen designista. Mutta koska niin kuin pelaavalla ihmisellä on useita konsoleita, kyllä mun mielestä, jos sulla on Nessi, N64 ja Pleikka 2 tai PSTV, sulla on rivissä siinä, niin kyllä sulla on niin kuin kaunis pöytä. Ei voi akka valittaa. PSTV puuttuu, mutta muut löytyy. Yes. Yes. Pikku hiljaa. Ja akat valittaa. Hinta tippuu koko ajan. Nyt se on 22,90. Ja siis vaikka me ollaan... Ei vielä pysty pistämään. Sijoitus. Ja vaikka me ollaan kuinka paljon loskaa heitetty Xboxille, se Xbox Onein suunnittelu, niin Xbox One se uusi. S. Kyllä. Se on hyvän näköinen. Se on niinku... Joo, siis siinä on... Se kaikki ilmastointikin, ne on sellaisia pieniä hauskoja ympyröitä siinä. Golfpallo. Kaikkea se, että se on nyt paljon pienempi. Ja onko se tiedä vaan valkoisena? No siis kaikki promot, mitä mä oon nähnyt, on valkoisena, mutta varmaan jenkit saa sen kaikissa sateenkaaren väreissä. Jos on matta mustana, niin se voisi olla oikein kiva. Mm. Mitä me haluttaisiin nykypäivän niin konsolin näyttävän vielä tähän loppuun? Että mikä olisi se unelmakonsoli? Nythän noi kaikki konsolit siellä TV-tasolla on semmoisia, että ethän sä edes välttämättä huomaa niitä, jos joku vieras tulee käymään. Ei ne kiinnitä mitään huomiota. Ei niissä ole mitään silmiin pistävää, paitsi se, että Xbox One peittää niinku puolet siitä. Olohuoneesta. Niin. Mutta muutenhan siis se on ihan niinku, et sä edes kahta
kertaa katso sinne päin. Nouskaa no, seisoo sohvalle näiden televisioon. No siis nyt joo, Xbox Oneissa on se huono, kun joutuu katsoa sen niin nosto ylös, että näkee sen takaa sen televisioon. Niin, nimenomaan. Mulla on valkoinen Xbox One, ja itse asiassa nyt eittämättä, varsinkin kun tulee isompi porukka meille, ja sitten tietenkin jätkät haluaa mennä pelaamaan tai Forzaa tai muuta, niin naiset huomaa Xbox Onein, koska se on valkoinen. Mulla on se Sunset Overdrive Edition juttu. Niin ne niin kuin, niin sanoo, niin kuin, mikä toi on? Että siinä mä tietenkin sanoin, ei ne tiedä, että se on Xbox One, mutta ne sanoi, että se on kauniin näköinen. Ja sitten ajattelin, että, vaan, että mä oon nörtti, niin mä tykkään siitä kohteliaisuudesta. Mä sanoin, että se on mun mielestä vitun ruma, mutta tota, ne jotenkin niin kuin näkee sen. Pleikka 4 ne ei näe, ne ei ymmärrä. Ne ajattelee, että se on joku vahvarin tai television osa. Niin just. Että ainakin se on ilmeikäs. Mutta jos laitat SNESin siihen pöydän reunalla, niin huomioon. Mun nyt tämmöinen kantikkuus on ollut selvästikin se, joka vie Wii U alta vasta ja ne laittoi pyöreyttä omaan konsoliinsa, tai sen Nintendo pisti omaan konsoliinsa. Wii Uta ei mainittu kertaakaan mulle. Se ei ole kovin siisti. Siis se on se, tylsä. Kun siinä on vielä se, että sen oikeasti, niin kuin mekin ollaan monta kertaa kirjoittu sitä, että se gamepad on, se on integraali osa sitä pelikokemusta. Sun on pakko käyttää aina sitä tyyliä, niin kuin ainakin alussa ja muuten. Se on niin, kuin, se on niin kömpelö, ja se ei ole millään tavalla kaunis. No, mutta jos me puhutaan ohjaimista niin kuin muissakaan niin, tapauksissa, mutta se on niin, just silleen, kun sä et koska voi ohjaimet on aika olennainen osa sitä pelaamista muissakin konsoleissa. Mutta kun se on, enemmän kuin vain niin kuin ohjain kyllä tässä konsolissa. Kun se joutuu olla käytännössä niin. Niin kuin esillä koko ajan, kun sen pitää olla latauksessa niin. Koko ajan. Ja se on niin kuin silleen, että jos ei se toimi, niin sitten se ei toimi se konsoli. Että muuten sä voit ottaa vaan kakkosvaimen käyttöön, mutta etpä Wii Ulla voikkaa. Haista paska. Kyllä. Olisiko mulla Wii U? Kyllä sulla on vielä semmoinen. Se on mahtava konsoli, se on loistava. Hmm. Harmi, että se on mitään sanomattoman ruma. Mutta kyllä mä toivon, että seuraava sukupolvi nyt lähtee takaisin tähän 90-luvun lopun villitykseen, että pyöreitä kulmia. Ja se. Ollaan varmaan samaa mieltä, että nappulat, bring them back. Ja se kyllä semmoinen, että se tuntuu se nappula. Joo, siis sen täytyy kolahtaa. Siinä pitää olla valo siinä nappulassa, semmoinen pieni valo. Monta eri väriä, että siinä on punaista, siinä on sinistä, mutta samalla valolla. Kyllä, ja se pitäisi osua silmiin sille häiritsevästi koko ajan. Ja levyt ei laita silleen, että ne imasee, vaan se pitää tulla kelkkana sieltä takaisin. Eli me halutaan käytännössä vanhaa PlayStation 2 tai... Kyllä mä rakastan sitä, että se levy imastaa. Sitä ei saa vaihtaa. Se on nykyajasta hienoa. Kääntyvät logot olisi hyvä kans. Se on totta. 90 astetta suuntaan. Ja se on siistiä, että se logo on vähän irrallaan siinä. Se niinku korostuu vielä. Se oli hieno PlayStation 2. Oli. Pakko antaa pisteet siitä. Kääntyvä logo. No niin, se on ehdottomasti. Mutta sitten pitäisi miellyttää myös neitiä kotona, että se ei niinku ole liian, ei mikään niinku iso ase tai penis. Ei liikaa pyörittele vaan sitä logoa siellä, joo, että pitäisi muutakin pyöritellä siellä. Niin, nimenomaan. Mm-hmm. Sitä logo kääntää vaan kerran, se on siinä. Hirveä himo päästä kääntämään. Siinäkin on yksi kerta enemmän kuin... Niin, joo. Mä halutaan semmoinen, että siinä on kuitenkin, se saa olla virtaviivainen huomaamaton, mutta siinä pitää olla joku semmoinen, että jos vähän niin kuin tökkäät sitä, niin sit se on... Mä haluan, että se ei olisi huomaamaton. Mä kaipaan sitä, että se konsoli kutsuu mua pelaamaan. Voit laittaa jouluvalot. Eli käytännössä haluat... Mä haluan enemmän värivaihtoehtoja. Sä haluat GameCuben salaa. Mä kaipaan sitä esimerkiksi, mitä Xbox, ensimmäinen Xbox teki, että sitä sai miljoonas väristä, niin kuin N64 teki, että sitä sai läpinäkyvänä ja 600 värissä. Se oli kyllä häiritsevä hienoja. Antakaa kuluttajille mahdollisuus kyllä valita. Tuokaa värit takaisen. Ja nappulat. Ja nappulat. Ja valot. Julius, mitä sä tulet pelaamaan nyt seuraavan lähitulevaisuuden aikana? Oli muuten rönsyilevin kästi, mitä me ollaan oli tässä. Oli, mutta mulla oli kivaa. Oli mulla. On kaikilla oli kivaa, kyllä. Paitsi kuulijoilla. Mä otin Pleikka 3 pitkästä aikaa nyt kaapista pois. Se on ollut siellä piilossa. Nyt se on mun Xbox Onein päällä. Sorry Xbox One. Heti kun pääs kaapista ulos. Iski Xbox Oneen kiinni. Iski lihaan kiinni. Mä pikkasen pääsin... Haluan Love Rosea siinä tapauksessa kyllä. mä katsoin mun trofeja God of Warissa, God of War Ascensionissa. Mut puuttuu tasan yksi trofi. Ascension. Mä nyt sitä vähän pelasin. Siinä pitää saada 100 viholliseen käyttää jotain amulettia. Joo. Sitä varmaan. Mä haluan se platinumia. Ascension. Siitä ja Chains of Olympuksesta on ainoat, mistä ei ole vielä platinumeja. Joka on muuten PlayStation Plus-pelinä heinäkuussa, jos nyt ihan väärin muista. Eikö se ole? Chains of Olympus. Mun mielestä Chains of Olympus tuli. Ainakin mä lataan sen. Joo, okei. Onko se HD remake vai se PS? Vai oliko se nyt kesäkuussa? Se oli Vitalle ainakin mun mielestä. Okei, ihan sama. Ihan sama. Kannattaa pelata ilmaiseksi. Ja nyt
mulla tuli myös postissa HDMI-splitteri, eli HDCP-stripperi periaatteessa. Yes. Niin nyt mä voin vähän nauhoitella, ehkä striimata vähän PS3:sta. Hmm. Niin, ja PS3 on hyvä asia se, että voi pelata PS1-pelejä. Hmm. Kuten nyt, PSTV:llä. Kuten PSTV:llä. Se on hieno laite. Ja nyt mä mietin sitten tässä silleen, että alkaisinko mä tekemään ehkä jotain striimiohjelmaa. Esimerkiksi kaikki Crash Bandicootit läpi. Tai kaikki God of Warit läpi. Tällä E3 jälkeen, kun Crashista ja God of Warista on puhuttu, niin niitä olisi kiva taas alkaa pelaamaan. Kyllä, perästään muistoja. Niitä tässä vähän niin kuin mietiskään. Hmm. Pallotellaan. Pallotellaan. Sulla on, kyllä, Julius, hyvät suunnitelmat. Hyvät suunnitelmat. Kyllä. Ei voi mennä vikaan, jos Crashia tai God of Waria pelaa. Niin jos tuommoiset vaihtoehdot, niin tuskin tulee hutia. Tuskin. Ei, no siis mutta sulle tässä kaikki on mahdollista. Jos sä uskot itseensä, sydämessä on kultaa. Kyllä. Ja ehkä vähän Divisionia. The Division. Ubisoftin paras peli vuodet 2016. Huikeeta. Lopullaan kiva. Paassius. Totta, mäkin olen kyllä tuolla vanhojen pelien niin kuin aaloksilla nyt. Batman Arkham Originsin aloittiin, koska se oli ainoa noista uusista Bat-tiksistä, mitä mä en ole vielä pelannut. Mm. Burnout Paradise on pelannut viime päivät paljon. Mä ostin Steam Link, joten mä oon nyt olohuoneella mun Steam-ohjaimella pelannut paljon Steam-pelejä. Steam. Savukorvista. Mutta se on siis mahtava laite ja mahtavia pelejä. Mulla on Steam-kirjasto täynnä niitä vanhoja gameja, joita on niinku tosi paljon vielä kesken ja mitä ei ole aloittanut. Osittelin konstalle, se oli satoja pelejä. Niin. No ne on ne kaksi, mitä nyt tässä on pelaillut. Ja sitten seuraavaksi on tuossa Rollercoaster Tycooniakin pitää pikkuhiljaa, mutta sitähän pääsee nauttimaan myös mun seurassa striimissä. Farsiparkin paluu. Kyllä vaan. Ajokortit myöhemmin. Ja Undertale, se tuli pelattua tuossa hetki sitten niin läpi. Joo, toivottavasti pelaatte myös te. Joo, ensi viikolla puhutaan siitä. Hienoa. Odotan innolla. Se on vaan noin 9 tunnin peli. Undertale. Se on matka. Nämä kaikki kuuluu. Aikojen matka ehkä. Siis meni kyllä ehkä top 3 peleihin on Fall Time meikäläisellä. Nyt on kovia puheita. Tulee paineita. Aika moni asia on mennyt Pasilla kyllä top 3 suoraan. PSTV. Sun stämpi on joku kultaa. Siis noin on pelkästään tässä jaksossa, että jos kuunnellaan noita takaisia jaksoja, niin siellä. Mitä muuta mukaan on ollut? Top 3 on ruokaa. LA Noir kuulemma löytyy sun top 3 peleistä. Mitä? Of all time. Kyllä se ainakin top 5 pääsee. No ehkä se putos nyt, kun Undertale vei sen paikan tuolla. Se on loistava peli. Loistava peli. On. On sitä. Ai mitä mä aion pelaa? Pelaat sä jotain? Mä toivon, että nyt kun Pasi rupesi uhkailla, että puhutte Undertaleista, mä en halua olla semmoinen, joka vaan pyörittelee peukaloitaan täällä. Että jos niin, eli niin kuin minä aina, kun puhutte Destinistä. Niin, mä en halua olla siinä. Mä haluan ottaa selvää, mistä ihmiset puhuu. Mutta mä en vieläkään pelaa Unchartedia sitten. Niin milloin mä tehdään sen Unchartedin? Mä vihaan, tätä kysymystä. Yksi vielä mä sanon vaikka nopeasti. Kiitos Grönbergin Jarkolle, pelaan Gameboy-pelejä myöskin. Otin Super Mario Land, joka muuten on aika huono. Mutta tuossa nippu, Grönbergin Jarkko oli ihana ja lahjoitti mulle muutamia Gameboy-pelejä. Terveesti Jarkolle. Kyllä. Niin, mitä sä vihaat? Mä oon alkanut vihaamaan tätä kysymystä nyt tässä viikkojen mittaan, kun tää on nyt toinen tämmönen pelaamattomuusjakso, mitä mulla on tätä kästiä tehdessä ollut. Sitä tätä jaksoa pelkästään, niin siitä, se, että mulla ei ole mitään fiilistä niin pelata, ja sitten se, että kun tulee tää kysymys, niin mulla tulee vaan paha mieli. No, mä tulen tänne puhumaan videopeleistä, enkä mä pelaan niitä. Tästähän itse asiassa justiinsa eilen, kun sä olit meillä käymässä, kysyä, että mikä on muuten viimeisin peli, minkä sä oot pelannut läpi? Onko se vitun Grim Fandango? Ei muuten olekaan, koska mähän pelasin Uncharted 3 läpi, ja siitä enemmän pelasin Uncharted 2 läpi. Loistavaa työtä. Mitä se 4? On pieni Uncharted. Just on valittanut. Mä olin sitä kysymystä, että miten se negoi. On työ. Markus, mitä sanoit pelaan? MGS5 Fallout. Itse asiassa hauska tuli esiin tää näin. Mä oon nyt ruvennut oikeesti kääri hihaani pelaa niitä pelejä pois sieltä. Kyllä vittu Battlefield Hardlineit pelataan. Mä väitän, että Battlefield Hardline oli siihen kohtaan aivan loistava semmoinen palette cleanser. Eli se oli täysin niinku, mä en odottanut peliltä mitään. Toi oli varmaan 4. palette cleanser, mikä sulla on ollut. Niin tässä. Ei. Tässä on kaikkea tämmösiä näin, että on niinku tullut pelattua just
justiin niin kuin paljon pelejä, mitä niin kuin arvostellut, ja sitten se on vähän niin kuin silleen, että okei, että se on sulla arvosteltu, se on niin kuin tavallaan duuni pelaa niitä, mutta sitten niin ottaa vain tämmöisen pelin, että joku oli sitä joskus kehunut justiin sitä tarinaa, että jos sä haluat pelaa niin kuin CSI Miami, mutta niin kuin vaan ampuu itse asioita siinä, niin olla Horationa Horation paikalla, niin se on ihan jees. Ja se oikeasti oli ihan jees. Ja ei mitään niin kuin 8-7 peli. siihen sitten voisi laittaa semmoisen, että mä tosiaan uusimmassa pelaajassa löytyy mun arvio Witcher 3 Blood and Wineista. Ja mähän eikö he jätetä nämä pelaajan promoomiset pelaajan omaa kästiin ihan? Ching meille muillekin sieltä. Pienet siivut kyllä, kun meidän palstatilaa käytetään. PlayStation 4 pelaa sitä lisälevyä läpi, koska siinä on mahista pelaa suoraan se. Kaikille muillekin tiedoksi, jos haluatte hyppää Witcherin junaan, ei ole pakko pelaa sitä emopeliä läpi, että voi pelaa näitä lisälevyjä. Tai lisää sisältöä. Wow, the way it's meant to be played. Sulla niinku levelataan se hahmo valmiiksi. Sä oot pelannut kaikki mukaan niinku questit läpi ja sit sä voit pelaa sen. Mikä helpotus, nyt mä vinkkönä voin pelaa. Mä tiesin, että tää on just sulle hyvä juttu. Mutta siis tiedätkö sä, että jos sä haluat katsoa Star Warsit, niin sä voit vaikka katsoa suoraan episodi 5, jos siltä tuntuu. Että. Mutta älä katso episodi 5, katso episodi 6. Siinä on kaikki, siinä on koko elokuvasarja pienessä paketissa. En mä tuu kattomaan niitä. Mutta mä aloitin pelaa sitä Xbox Oneilla, koska mä en ollut pelannut sitä aikaisempaa lisäsisällön pakettia. Siinä on niinku ihan helvetisti pelattavaa, mutta mä en ota kiirettä senkaan. Sitten mä rupesin pelaamaan niinku jälleen kerran tämmöisiä pelejä, mitkä mulla on jäänyt joskus kesken. Siellä on niinku joku Transistor esimerkiksi, mitä mä en pelannut toista kertaa läpi, pelasin kerran läpi. Fallout 4, mä pelasin, mä rakentelin. Sä tosiaan ota kiirettä kyllä. Mä rakentelin niitä contraptioneita siinä, mä kattelin, että mitä mä voisin jotain omaa Deathclaw-farmia ruveta perustaa. Ja jälleen kerran mä uppoudun täysin vaan siihen kikkailuun ja niiden rakennelmien täydellistämiseen ja muuhun, niin siinähän meni niinku 6-7 tuntia suoraan. Eli näitä mä jatkan. No niin. Siellä on kaikkea kivaa. Sulla on iso nippu, mutta katsotaan sitten ensi viikolla, kun sä oot tässä samassa tilanteessa kuin minä. Tähän näin puhuttiin tästä näin, että tuollainen peli kuin Uncharted 4 tuli tuossa vähän aikaa sitten, niin meillä on edelleenkin vähän swagia jaettavana. Eikö me vieläkään olla vittu? Niin, mä tein sulla se mainoksi siihen, että sä teit sen audioraidan siihen, kyllä kiitos. No. Nyt se menee käyttöön. Mutta jälleen kerran, ne jotka eivät ole vielä peliä ostaneet, teillä on mahdollisuus voittaa se. Konsta, oliko sulla joku visio, että mitä ihmisten pitäisi Konsta, tehdä? Konsta, sä et ole vielä pelannut sitä peliä, haluatko voittaa sulla, se? Mulla on se visio, eli siis ihan someen pärähtää semmoinen pieni video, missä Tuomas Tonteri esittelee niitä pieniä kilkkeitä ja promolevyjä, mitä voi voittaa, ja siinä on lisäohjeet. Seuraa meitä Facebookissa ja Twitterissä. Pojat, 49. kästi purkissa, jälleen kerran vähän tämmöinen. Ensi kerralla juhlakästi. Ensi kerralla viimeinen kästi. Ja nyt mun mielestä kyllä loppuu tämä homma. We had a good run. Mitä te haluaisitte, että juhlistettaisiin ensi viikolla? Kakkua pitää olla, koska meillä oli silloin Juliuksen lähtiä. Mä maksoin viimeksi yli 10 € kakun. No voi helvetti, meidän pitää ostaa sitten halvempi. Se on kallista. Osta halvempi tällä kertaa. Mutta eikä kymppiä tähän meidän podcast-projektiin. Ei edes 4 nousta. Sehän oli 11 jaksoa, että eikö 50 olisi sitten tämän kakun hinta? Kyllä me jotain keksitään. Mutta ei syödä ja puhuta. Suola keksii. Kuulijoille tiedoksi. Jos kukaan kuuntelijoista omistaa konditorian, niin... ei joo, vaikka niitä spessuaiheitahan voi totta kai kuulijat tehdä meidän. Nyt meillä on syödään ihan liikaa, vedetään tämä ihan liian pitkäksi, laittakaa kommentteja. Vedetään ihan läskiksi tämä koko touhu. Kysymyksiä saa. Totta kai aihejuttuja, mitä 50. juhlakästissä voi tulla. Ja muistakaa seuraa meitä Twitterissä ja Facebookissa ja jakakaa meitä. Meidät saa kaikki osumaan eteenpäin. Heippa, hyvä homma. Hei hei. Se ei vaan sovi. Se ei sovi siihen. Sitten se matsku, mitä se joutuu käyttämään. Jos se vaan puhuisi niinku peleistä siellä, olisi esittelemässä ne, tekisi työnsä hyvin, olisi persoonallinen, karismaattinen, eikä heittäisi paskoja vitsejä, niin se kelpaisi. Tunti pois. Se on jo vähän huono stand-upia. Niin oli. Se, kun se oli 15 minuuttia puhunut jotain omasta stand-up showta, niin mä katsoin, että mitä helvettiä tässä siis tapahtuu. Jenkeissä yhtään peliä ollut esitelty, eikä puhuttu edes niistä. Jenkeissä se responssi on aivan älytöntä. Siis ja sitten aina kun ne pilkkaa sit niitä pelaajia, niin kuin toi heittää niitä vitsejä justiinsa, että vitun neitsyöt ja muuta, tämmöistä niin vitun ärsyttävää, että hei, tää on teidän kohderyhmä, miksi pitää vittua niitä. Ja sitten oli joku 4 tai 5 kertaa sanottiin, että voit niinku tällä pelillä, kun pelaat tätä, niin sitten niinku epätoivottu parisuuden loppuu kuin seinää. Se oli niinku aina, se oli oikeasti niinku friendien vikakausi, samat vitsit uudestaan. Vaan hiljaa sitten. Älä tykkää siitä, se oli huono. Niin, päästiin puhumaan 2 sekuntia South Park Fraction But Holdista. Vaikuttaa aivan älyttömän hauskalta. Siinä tuli ne Trey Parker ja Matt Stone. Matt Stone kyllä tuli ihan puhumaan siitä ja näytti pari videoa. Kyllä, ne on hauskoja jätkiä.
Ai niin, sekin on pakko Ubisoftin konferenssissa sanoa, että siinä kiroillaan kyllä hyvin paljon. Se on niin joku juttu. Se on niitä juttu. No niin, edgy. Kyllä. Joo, mutta siis tuosta South Parkista, niin ensimmäistä osasta tykkäsin aivan helvetisti. Ja nyt kun niillä, sinähän sanottiin heti perään, niin kun nyt kun tämä on valmis, me ei ikinä enää tehdä South Park-peliä. Tämä oli aivan perseestä, oli aivan hirveä. Kaikkien rahat meni, aika ja hermot. Ja sitten se ykkönen tulee vielä, nyt jos ostaa sen Fractured But Whole, niin saa sen aikaisemman myös, Stick of Truth. Se ennakkotilaamalla. Joo, sekin on varmaan jenkeissä. Niin, ja voi GameStop alkaa pelaa vaikka heti. Joo. Mutta tota, tosiaan se peli näytti hyvältä. Siinä on nyt siirrytty tästä Sormusten herra ja Game of Thrones jutusta supersankarimaailmaan, koska teemana on supersankarit. Koska supersankareilla tehdään rahaa. Siinä oli itse asiassa siis se oli tosi hauska se teema. Eikö se ole siellä Civil War meininki? Mitä se oli, että kuka ensimmäisen vetää sen $1 billion? Miljardin sillä omalla franchisellaan. Pojat on aluksi suunnittelemassa tosiaan, että miten ne saa miljardin ja sitten niin kuin leffasuunnitelmat, jotka kenenkä leffoi tehdään. Siis saa taattua South Parkin siinä alkuperäisessä tekijät, niin kuin olisi Stick of Truthissakin, että tämä tuskin tulee pettymystä tässäkään tapauksessa. Mitä muuta siellä on? Mitä muuta? No hei. Sitten tuli ihan suomalaisverta lavalle. Eli Antti Ilves sua. En kyllä tunnistanut heti. No en minäkään. En mä tunnistaisi kadullakaan. Red Links. Mutta työpaikalla ehkä tunnistaisit. Ehkä. Niin. Mutta tosiaan hip-hopin taustalla tuli kovin elkein. Onko niin joku leopardi vai jaguari puvut päällä vai mitä? Atari Jaguari puku päällä. Atari Jaguari on semmoinen 4-bittinen puku. Sitten tuli lavalle esittelemään niin kuin Red Lynx on tunnettu Trials-sarjasta ja ne on Ubisoftilla, niin totta kai sitten tulee Trials of the Blood Dragon, eli just sellainen 80-luvun nostalgiapainotteinen